Täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Puhemiesneuvosto on 29. päivä tammikuuta 2019 päättänyt lähettää valiokuntiin toimenpidealoitteet 66, 68-71 2018 valtiopäiviltä. Toiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen kolmas asia. Keskustelu asiasta päättyi 29. päivä tammikuuta 2019 pidetyssä täysistunnossa. Keskustelussa on edustaja Pia Viitanen edustaja Joona Räsäsen kannattamana tehnyt vastalauseen mukaiset 1 ja 2 lausumaehdotuksen. Selonteko ruotsiksi. Under debatten har ledamot Pia Viitanen understödd av ledamot Joona Räsänen framställt förslag till uttalande 1 och 2 i enlighet med reservationen. Selonteko hyväksyttäneen. Eduskunta hyväksyy ensimmäisessä käsittelyssä sisällöltään päätetyt hallituksen esitykseen 257/2018 valtiopäiviltä sisältyvät 1-6 lakiehdotuksen. Lakiehdotusten toinen käsittely on päättynyt. Lopuksi on päätettävä keskustelussa tehdyistä lausumaehdotuksista. Tästä on äänestettävä. Äänestysesitys. Mietintö jaa. Edustaja Viitasen ensimmäinen lausumaehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 91 jaa-ääntä, 78 ei-ääntä, tyhjiä 0, poissa 30. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Äänestämme toisesta lausumaehdotuksesta. Mietintö jaa. Edustaja Viitasen lausumaehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 91 jaa-ääntä, 78 ei-ääntä, tyhjiä 0, poissa 30. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Asia on loppuun käsitelty. Päiväjärjestyksen neljäntenä asiana on ajankohtaiskeskustelu Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan työkaluista kansainvälisiin konflikteihin ja humanitaarisiin kriiseihin vastaamiseksi. Ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Matti Vanhasen puheenvuoron, joka kestää 5 minuuttia. Jälkeen puheenvuoron käyttää ulkoministeri Timo Soini, samoin 5 minuuttia. Tämän jälkeen myönnän 1 tai 2 minuutin pituisia vastauspuheenvuoroja harkitsemassani järjestyksessä. Vastauspuheenvuorot varataan V-painikkeella. Tähän keskusteluun varataan yhteensä korkeintaan 1,5 tuntia aikaa. Keskustelu alkaa. Edustaja Vanhanen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, ajatus tälle keskustelulle syntyi ulkoasiainvaliokunnan puitteissa viime vuoden lopulla, kun tiedot Jemenin koko ajan heikkenevästä turvallisuustilanteesta ja humanitaarista kriisistä lisääntyivät merkittävästi. Silloin kun 3/4 jonkun maan väestöstä on välittömän humanitaarisen avun ja suojelun tarpeessa, on tarve laajalle kansainväliselle keskustelulle. Joulukuussa käydyt Tukholman neuvottelut olivat rohkaiseva askel Jemenin kriisin ratkaisemisessa, mutta valitettavasti tilanne maassa ei edelleenkään ole hyvä. Asia on edelleen pidettävä esille ja siihen haettava ratkaisuja. Erityisesti Jemenin kriisi on osoittanut, että humanitaariseen apuun ja sen perille pääsy on kiinnitettävä suurempaa huomiota. Avun osalta useat järjestöt ovat kiittäneet Suomea siitä, että emme korvamerkitse kaikkea kansainväliselle järjestölle annettua apua.
Yleistuki ja kohdentamaton apu lisäävät avun nopeutta ja tehokkuutta. Tästä on tärkeää pitää kiinni jatkossakin. Kansainvälisillä järjestöillä on oltava varoja, joilla ne voivat reagoida heti muuttuviin tilanteisiin odottamatta erikseen järjestettäviä avunkeräyskonferensseja. Humanitaariset kriisit esiintyvät useimmiten maissa, joissa on käynnissä aktiivinen konflikti. Sodankäynnin välineeksi on noussut enenevässä määrin humanitaaristen toimijoiden pääsyn estäminen sitä tarvitsevien luo. Pääsyä on usein rajoitettu ja myös humanitaariset toimijat ovat joutuneet hyökkäysten kohteeksi. Suomen on itse ja osana Euroopan unionia toimittava konfliktien päättämisen puolesta ja avustusjärjestöjen toimintaedellytysten turvaamiseksi. Tässä onnistumiseksi on niin sanottu suhdeverkoston oltava kunnossa. On pystyttävä vaikuttamaan myös perinteisten valtiotoimijoiden ulkopuolisiin toimijoihin, jotka näillä alueilla pitävät valtaa. Tarvitaan myös vahva EU, joka toimii yhteisesti sovittujen pelisääntöjen mukaan kansainvälisten konfliktien ratkaisemiseksi. Avoimesti on mielestäni nostettava esiin kysymys myös siitä, olisiko unionin kyettävä käyttämään myös kriisinhallintajoukkoja avun perillemenon ja kuljetusreittien varmistamiseksi. Niin sanottuja nopean toiminnan joukkojahan ei ole kertaakaan käytetty. Jos välineinämme ovat vain diplomatia ja raha, silloin tilaa ottavat toimijat, jotka häikäilemättä käyttävät myös fyysistä valtaa. Sodan osapuolten ohella monet kansainväliset toimijat ovat keskeisiä vaikuttajia konfliktien jatkumiseen. Asevienti on tärkeä tällainen tekijä. Siksi oli tärkeää, että hallitus linjasi aseviennin vientiluvista pidättäytymisestä Jemenin sodan osapuolille. Tämä on toimintalinja, jota tulee noudattaa myös jatkossa vastaavissa konflikteissa. Arvoisa puhemies, rauha ja turvallisuus, ihmisoikeuksien toteutuminen ja kehitys eivät ole kestäviä ilman naisten ja nuorten osallistumista. Suomi edistää jo nyt naisten tehokasta osallistumista rauhanprosesseihin. Tämä tulee pysyä Suomen ulkopolitiikan painopisteenä myös jatkossa hallituspohjasta riippumatta. Kun konflikteista puhutaan, ei voida sivuuttaa Afrikkaa. Kaikista tärkeintä on panostaa konfliktien ennaltaehkäisyyn, ja tässä onnistumiseksi Suomenkin tulee nykyistä ponnekkaammin miettiä uudenlaisia keinoja Afrikan kehityksen tukemiseen. Ennaltaehkäisyn lisäksi huomiota on kiinnitettävä konfliktien ratkaisuun kriisinhallinnan keinoin. Afrikka-yhteistyöllä on selkeä yhteys myös muuttoliikekysymyksiin. Alueellisen vakauden lisääminen ja turvaaminen mahdollistaa ihmisten jäämisen kotiseuduilleen. Osa nykyaikaista humanitaarisen kriisin kokonaisuutta on se moniulotteinen rakenne, jonka toisessa päässä ovat kumiveneillä turvapaikkaa Euroopasta hakevat. Tätä usein edeltää terrori ja väkivaltaisen voiman käyttö, naisten ja tyttöjen raiskaukset, ihmiskauppa ja kaikki sellainen valtaa alleviiva toiminta, joka patistaa ihmisiä pakenemaan. Paossaan he ovat usein alisteisia toiselle vallankäytölle, salakuljettajien vallalle. Ihmiset käyttävät perheensä viimeiset rahat matkalipun hankkimiseen. Nyt tilanne on ainakin väliaikaisesti muuttunut. EU neuvotteli Turkin kanssa pitävämmän rajan. Italia on toiminut Libanonin reitin sulkemiseksi ja Suomi neuvotteli Venäjän kanssa, miten oma rajamme säilyy toimivana. Tässä on yksi vastaus, mitä tarvitaan, mutta sitä on täydennettävä järjestelmällä, jossa Afrikasta turvapaikkaa tarvitsevat ja pakolaistatukseen oikeutetut voivat turvallisesti jo Afrikan puolella saada pakolaistatuksen. Emme voi sulkea silmiä siltä todellisuudelta, että Afrikan eri tasoisissa kriiseissä on paljon humanitaarisia ongelmia, joiden ratkaisemisessa meidän on oltava mukana. Ja tämän jälkeen ministeri Soini, olkaa hyvä. Arvoisa rouva puhemies. On erittäin hyvä, että eduskunta käy tämän ajankohtaiskeskustelun valitettavan harvoin esimerkiksi kyselytunnilla ulko- ja turvallisuuspolitiikan asiat nousevat esiin.
Suomi edesauttaa osaltaan konfliktien ennaltaehkäisyä ja ratkaisua ja huolehtii konfliktien ja kriisien keskellä elävien ihmisten elinmahdollisuuksista. Tuoreen maailmanlaajuisen mittauksen Good Country Index mukaan Suomi tuottaa kokoonsa suhteutettuna eniten hyvää ihmiskunnalle. Ulko- ja turvallisuuspolitiikkamme on yksi tekijä tämän sijoituksen takana. Suomi osallistuu laajasti nykymuotoiseen kriisinhallintaan, jossa painopiste on yhä enemmän kumppanimaiden oman turvallisuussektorin osaamisen tukemisessa. Afganistanissa ja Irakissa olemme Naton ja ISILin vastaisen koalition puitteissa mukana tukemassa näiden maiden asevoimien kehittämistä niin, että ne lopulta pystyvät itsenäisesti vastaamaan kansalaisten turvallisuudesta ja toimimaan aseellisia ryhmittymiä vastaan. Sama tavoite on EU:n koulutusoperaatioissa muun muassa Somaliassa ja Malissa. EU:n siviilikriisinhallintaoperaatiot kehittävät sisäisen turvallisuuden viranomaisten kapasiteettia niin Ukrainassa, Irakissa kuin eri puolilla Afrikkaa. Etyjin tarkkailuoperaatio Ukrainassa on keskeisessä roolissa Minskin sopimusten toimeenpanon seurannassa. Kaikkeen tähän Suomi osallistuu oman turvallisuutensa ja kansainvälisen vastuunkannon nimissä. Suomi osallistuu tällä hetkellä sotilaalliseen kriisinhallintaan yhteensä yli 400 sotilaalla YK:n, EU:n ja Naton sekä ISILin vastaisen koalition puitteissa. Siviilikriisinhallinnan asiantuntijoitamme on maailmalla noin 120. Osallistumistason nostamista olemme tulevien kehitysten puitteissa harkittava vakavasti, mikäli haluamme osallistua vahvemmin omaan turvallisuutemme vaikuttavien laajojen ja osin uusien haasteiden hallintaan. Afrikan konfliktit ja hallitsematon muuttoliike tulevat jatkumaan, ja siihen on puuttuttava tätäkin kautta. Arvoisa rouva puhemies, rauhanvälitys on keskeinen keino väkivaltaisten konfliktien ennaltaehkäisyssä ja niiden ratkaisussa. Se on usein ensimmäinen askel sovinnon tiellä, ja sen avulla voidaan pohjustaa pidemmän aikavälin tukea poliittisten, taloudellisten ja yhteiskunnallisten instituutioiden rakentamiselle. Kestävä rauha ei ole mahdollinen, jos yli puolet väestöstä suljetaan rauhanprosessien ja päätöksenteon ulkopuolelle. Suomi tukee eri tavoin naisten ja nuorten merkityksellistä osallistumista rauhanprosesseihin ja rauhanrakennukseen. Keväällä 2018 käynnistimme aloitteestani ensimmäisenä maana maailmassa prosessin kansalliset nuoret, rauha ja turvallisuus, eli niin sanottu 2250 toimintaohjelman laatimiseksi. Pari viikkoa sitten isännöin EU:n ulkoministeriöiden rauhanvälitystapahtuman yhdessä EU:n korkean edustajan Federica Mogherinin kanssa tavoitteena terävöittää EU:n rauhanvälitystoimintaa. Rauhanvälityksen erityisedustajani Jutta Urpilainen oli tässä tilaisuudessa myös läsnä käyttäen puheenvuoron. Hän on muutenkin tehnyt menestyksekästä työtä fokusoiden nuorten ja naisten rooliin erityisesti Afrikassa. Myös kehitysyhteistyöllä olemme vaikuttaneet konfliktien ennaltoehkäisyyn tukemalla yhteiskuntien vakauden vahvistamista. Tasavertaisten taloudellisten mahdollisuuksien edistäminen on keskeinen keino vaikuttaa konfliktien perimmäisiin syihin. Merkittävää työllisyyttä ja toimeentulomahdollisuuksia heikentävä tekijä on koulutuksen ja opetuksen heikko laatu monessa maassa. Vahvistamalla kansalaisten edellytyksiä osallistua päätöksentekoon voidaan vähentää konfliktien riskiä. Suomi toimii yhä enemmän hauraissa valtioissa ja konfliktialueilla. Juuri siellä avun tarve on suurin. Arvoisa rouva puhemies, humanitaarinen tilanne maailmalla jatkuu vaikeana. Noin 100 miljoonaa ihmistä tarvitsee välitöntä apua. Suurimmat tarpeet ovat Jemenissä,
jonka ongelmia valiokunnan puheenjohtaja Matti Vanhanen äsken hyvin valaisi, ja toivon, että tästä asiasta käydään keskustelua. Muita kriisipisteitä ovat muun muassa Syyria ja Kongon demokraattinen tasavalta. Suomen humanitaarinen apu tänä vuonna on 72,5 miljoonaa euroa. Suomi on suhteellisen pieni, mutta samalla arvostettu humanitaarisen järjestelmän rahoittaja. Suomen tukea tarvitaan tulevina vuosina entistä enemmän. Ja aivan lopuksi, arvoisa rouva puhemies, työ kansainvälisiin konflikteihin ja humanitaarisiin kriiseihin vastaamiseksi edellyttää kokonaisvaltaista lähestymistapaa. Se tarvitsee myös laajan parlamentaarisen tuen, ja siksi on tärkeää keskustella tänään tästä aiheesta koko eduskunnan kesken. Tämän jälkeen myönnän minuutin mittaisia vastauspuheenvuoroja. Pyydän painamaan V-painiketta. Edustaja Kanerva. Arvoisa puhemies, minuutissa vain kaksi lyhyttä asiaa. Ensimmäinen Ukraina. Syystä, jonka jokainen hyvin ymmärtää, miksi Ukraina on tässä suhteessa olennainen, ja Etyjin rooli siellä tietysti kaikkein keskeisimpänä toimijana yhdessä Ukrainan ja Venäjän kanssa. Tiedämme SMM-projektin, mutta kun Minskin sopimuksen toimeenpanosta, niin kuin täällä äsken kuulimme, on myöskin pitkälti kysymys, niin olisiko mahdollista, että Suomen ulkopolitiikassa tiedämme hyvin realiteetit, kuitenkin otettaisiin entistä vahvemmin tapetille se, että kuinka rauhanturvaoperaatio voisi olla vakauttava askel siinä Ukrainan tilanteen stabilisoinnissa, joka on välttämätön ehto taas myönteisemmälle kehitykselle. Ja toinen lyhyt asia on, puhemies, se, että meillä on sotilaallinen kriisinhallinta, meillä on siviilikriisinhallinta, meillä on tietysti konfliktinesto ja rauhanvälitys. Olisiko mahdollista näitä erittäin tärkeitä elementtejä toteuttaa yhdessä Pohjoismaiden kanssa, eikä niin, että jokainen touhuaa vähän omalla sektorillaan ja hakea näille sitä kautta vaikuttavuutta nykyistä enemmän? Edustaja Tuomioja. Arvoisa puhemies, kuulimme erittäin hyvät puheenvuorot valiokunnan puheenjohtajalta ja ulkoministeriltä, mutta ei voi olla kuitenkaan muistuttamatta siitä, että tämä hallitus lähti liikkeelle leikkaamalla 40% kehitysyhteistyötä ja kirjaamalla, että kriisinhallintaan osallistuisi vain 100 sotilasta. Ja ymmärrän nyt, että ministeri Soini, jonka puolueen vaatimuksesta nämä tulivat, myöntää tämän virheeksi, ja hyvä niin. Nyt meidän on mentävä yhdessä eteenpäin. On hyvä, että me varaudumme eri tavoin kriiseihin ja niihin tilanteisiin, mutta yhtä tärkeää ja tärkeämpää on pystyä vaikuttamaan ennaltaehkäisevisesti. Ja siinä ovat tietystikin niin rauhan välittäminen, myöskin aseriisunta, asevalvonta, tällaiset asiat tärkeitä. Ja näissä toivon, että me pystyisimme vahvistamaan Suomen osallistumista ja osaamista niin, että meillä olisi enemmän annettavaa. Euroopan unioni on tärkeä ja Pohjoismaiden yhteistyö on tärkeää, mutta Euroopan unionillakin on käytössään erittäin laaja valikoima instrumentteja, joilla kriisinhallintaa harjoitetaan, mutta kyky toimia niiden kanssa yhdessä on edelleen liian heikko. Edustaja Kääriäinen. Arvoisa puhemies, edustaja Vanhanen kiinnitti huomiota tätä humanitaarisen avun perille saamiseen, joka on kyllä kriisin päällä ollessa todella ongelmallinen asia. Euroopan unionillahan on käytettävissään nopean toiminnan joukot, johon myös edustaja tai puheenjohtaja Vanhanen viittasi, ja Suomihan tältä osaltaan teki omat joukkonsa ikään kuin valmiiksi tilanteita varten Vanhasen ensimmäisen hallituksen aikana. Niitä joukkoja ei ole tehty varsinaisesti sotimista varten, vaan ehkä juuri tämän tapaisia kriisinhallintatilanteita varten, jossa raivataan tietä, että humanitaarinen apu voitaisiin saada perille. Se oli varmaan se optimitilanne, mihin oikeastaan tähdättiin. Ei oikeastaan sotimiseen, vaan tien raivaamista, apua saataisiin perille. Eikö tämä olisi, herra ulkoministeri ja ministerit sillä muutoinkin, niin aika sopiva tapa joissakin tilanteissa koittaa saada apua perille, tietysti ihan erillisen harkinnan perusteella, tai miksi sitä ei voitaisi käyttää, herra ulkoministeri? Edustaja Elo.
Arvoisa puhemies! Suomi toimii Arktisen neuvoston puheenjohtajana vielä toukokuun loppuun asti, ja sen jälkeen EU-puheenjohtajuus siirtyy sitten Suomelle heinäkuun alussa. Venäjä lisää sotilaallista läsnäoloaan arktisella alueella, ja suurvallat on ylipäätään entistä kiinnostuneempi arktisen alueen taloudellisten mahdollisuuksien hyödyntämistä. Kiina julkaisi vuosi sitten arktisen strategian, jossa se kuvailee itseään melkein arktiseksi valtioksi. Kiina tunnetusti pyrkii sijoituksilla erityisesti lisäämään myös poliittista vaikutusmahdollisuutta. Taloudellinen yhteistyö Kiinan kanssa kuitenkin on todennäköisesti Suomen kansallisen edun mukaista. Arktinen on ollut yksi ministeri Soinin kauden painopistealueista, ja olemme pyrkineet kasvattamaan arktisen neuvoston merkitystä. Valtioneuvosto on tilannut raportin Kiinan vaikutusvallan kasvusta, joka julkaistaan 12. helmikuuta, ja on ihan hyvä, että ei olla sinisilmäisiä niiden riskienkin suhteen, mitkä tähän asiaan liittyvät. Mutta kysyisin ministeri Soinilta, että millaisena näette Kiinan kasvavan roolin arktisen alueen, maailmantalouden ja myös ulko- ja turvallisuuspolitiikan osalta, jossa heidän merkityksensä ja painonsa kasvaa vuosi vuodelta? Edustaja Packalén. Arvoisa puhemies. Rauhan rakentamisessa Suomella on pitkät ja hienot perinteet. Suomi voisi kuitenkin ottaa entistäkin kunnianhimoisemman roolin tällä saralla. Suomi voisi olla rauhan rakentamisen suurvalta, mutta tämä tarvitsisi huomattavasti suurempia panostuksia kuin mitä siihen kehitysavusta laitetaan. Täytyy muistaa, että rauhan rakentaminen on sitä parasta kehitysapua, jota kriisissä olevat maat tarvitsevat. Onnistuakseen rauhanvälityksessä täytyy kaiken toiminnan perustua laadukkaaseen analyysiin, eri osapuolten kunnioittamiseen neuvottelukumppaneina, vaikka se ei varmasti aina ihan helppoa olekaan, ja tietysti välittäjien puolueettomuuteen. Pelkkä talouden panostus ei kuitenkaan riitä, vaan tarvitaan aitoa kunnianhimoa ja rohkeutta ottaa kokoamme suurempi rooli rauhanvälityksessä suurvaltana. Haluaisinkin kysyä arvon ministeriltä, voisimmeko ottaa suuremman ja kunnianhimoisemman roolin rauhanvälityksen suurvaltana? Edustaja Haavisto. Arvoisa puhemies, on todellakin niin, että Suomi voisi olla kokoaan suurempi rauhantyössä. On tärkeää, että teemme tätä politiikkatason työtä YK:ssa, EU:ssa, jota on tehty, mutta on tärkeää myös, että meillä on käytännön osaamista tuolta kenttätasolta ja että suomalaiset järjestöt ja suomalaiset osaajat voivat toimia rauhantyössä. Siihen tarvitaan niitä resursseja, joihin edustaja Tuomioja täällä viittasi. Kehitysyhteistyön kautta voidaan näitä resursseja jakaa. Ottaisin tässä esille myös Suomen tulevan puheenjohtajuuskauden ja EU:n roolin rauhanrakentajana. Itse asiassa EU on tehnyt aika tärkeää työtä Iranissa. Nyt Yhdysvallat on vähän vetämässä mattoa sen jalkojen alta. EU voisi tehdä paljon enemmän Länsi-Balkanilla. Serbia, Kosovo-neuvottelut ovat tärkeitä. Rauhan ylläpitäminen Länsi-Balkanilla tärkeitä. Ja EUlla voisi olla paljon, paljon suurempi rooli Afrikassa kuin mitä sillä tänä päivänä on. Ja EUn pitäisi tätä roolia enemmän ottaa yhteisenä rauhanprosessien tukijana. Ja toivon, että tämä nousisi puheenjohtajuuskaudella myös vahvasti esille. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa rouva puhemies, kuten ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Vanhanen toi ilmi, niin tämän keskustelun lähtökohdista oli tämä Jemenin hirvittävä sota, hirvittävä kriisi, maailman pahin humanitaarinen kriisi tällä hetkellä. Ja halu keskustella siitä, että miten tähän voidaan puuttua, miten voidaan auttaa tilannetta. Mutta samaan aikaan on paljon puhututtanut myös se, että Suomi on antanut vientilupia vuosi toisensa jälkeen Jemenissä sisällissotaa käyville maille, Saudi-Arabiaan, Arabiemiraatteihin. Hallitus on nyt lopulta tehnyt päätökset, että uusia vientilupia ei anneta, ja senkin vasta sen edessä, kun tiesi, että eduskunnan ulkoasiainvaliokunta oli ottamassa asiaan kantaa. Näissä asioissa pitäisi olla huomattavasti tarkempi jatkossa, miettiä sitä, että mikä meidän rooli maailmassa on, ja tällaisiin maihin, jotka käyvät sotaa, ei pitäisi viedä puolustustarvikkeita tai aseita, eikä niistä myöskään pitäisi niitä ostaa, jos kannamme sen roolimme kriisien välittäjänä. Edustaja Salolainen. Arvoisa rouva puhemies, on sääli, että Euroopan unioni on tässä vaiheessa aikamoissa heikkouden tilanteessa. Meillä on Brexit, meillä on poukkoilevat Itä-Euroopan jäsenmaat ja monia sisäisiä vaikeuksia Euroopan unionin jäsenmaissa. Tämä on sikäli huono tilanne, että meitä haastetaan
Euroopan unionina sekä Yhdysvaltojen taholta kauppapolitiikassa että myöskin Venäjän taholta monin tavoin. Nyt tarvittaisiin vahvaa Euroopan unionia juuri tässä vaiheessa. Ja tämä on eräs seikka, johon Suomi voi vaikuttaa. Me tulemme tosiaan Euroopan unionin puheenjohtajamaaksi lähiaikoina. Se tarkoittaa sitä, että me voisimme miettiä hyvin tarkkaan, millä tavalla me lisäämme jäsenmaiden yhtenäisyyttä ja kansainvälistä yhteistoimintakykyä. Se on erittäin puutteellinen ajatellen niitä resursseja. Me olemme taloudellisesti vahvempi kuin Yhdysvallat, mutta me olemme eräänlainen heikko velipuoli kuitenkin täällä Atlantin toisella puolella. Euroopan unionilla on suuri mahdollisuus olla vahvempi, ja Suomella on mahdollisuus vahvistaa tätä roolia, kun olemme puheenjohtajamaana. Edustaja Wallin. Puheenjohtaja, tuon ehkä tähän keskusteluun hieman erilaisen vinkkelin. Jos ne kuuluisat maailmankirjat ovat sekaisin, niin eräs syy on desinformaatiokulttuuri ja totuuden jälkeisen yhteiskunnan virtuaalivirrat, jotka savalkavalasti yrittävät manipuloida ajattelutapaamme, jopa äänestyskäyttäytymistämme. Eräs syy, miksi nämä netissä ja sosiaalisessa mediassa leviävät puolitotuudet ja suoranaiset valheet liian useinkin uppoavat ihmisten mielen, on puuttuva kyky harrastaa lähde- ja mediakritiikkiä, joka puolestaan saattaa johtua puuttuvasta yleissivistyksestä. Eräs keskeinen vastaus tähänkin kysymykseen, haasteeseen, on siis koulutus, mutta ehkä myös tehostettu ulko- ja ehkä koulutusvientipolitiikka. Kun miettii faktapohjaista tapaa analysoida maailman menoa, viestintää, vaikuttamista niin poispäin, niin Suomi on kieltämättä hyvä esimerkkimaa. Kun taas miettii tapauksia kuten Brexit tai USA:n taannoiset presidentinvaalit ja muita kriisejä, joissa faktapohjaisuus on ollut kaukana todellisuudesta, herää kysymys, voisiko Suomi osallistua entistäkin enemmän jopa sopimuspohjaisen maailmanjärjestyksen puolustamisen ja vahvistamisen hyväksi havaittujen yleissivistykseen ja koulutukseen liittyvien käytäntöjen avulla. Voisivatko vaihtoehtototuuksien hyväksi havaitut torjuntavälineet kuulua sinivalkoiseen koulutusvientikoriin ja luonnollisesti myöskin poliittiseen ja diplomaattiseen työkulupakkiin, kun maamme osallistuu kansainvälisten kriisien ennaltaehkäisyyn ja ratkaisuun? Edustaja Essayah. Arvoisa rouva puhemies, täällä on pohdiskeltu sitä, että onko Suomi nyt kokoaan suurempi vai pienempi siinä työssä, mitä tehdään konfliktien ratkaisussa ja humanitaarisen avun toimittamisessa. Jos katsotaan historiata, niin rauhanturvajoukkojen osallisuuden suhteen, niin Suomi varmasti on kyllä kokoaan suurempi toimija maailmassa. Ja tietysti täytyy todeta, että ikävää, että tässä hallituskauden alussa tehtiin leikkauksia kehitysyhteistyömäärärahoihin, jotka tietenkin olisivat suurelta osalta juuri niitä työvälineitä olleet edistämässä, joilla pyritään näihin konfliktien ratkaisuun ja toisaalta niihin humanitaarisiin kriiseihin ratkaisemiseen. Tämä nopean toiminnan joukot, mitkä on otettu esille, ja niiden muuttaminen tällaiseen kriisiavun toimitusvarmuuden parantamiseen, niin on varmastikin hyvin kannatettava ja pohdiskeltava asia. Tätä kannattaisi Suomen sitten tässä puheenjohtajuuskaudella nostaa omana aloitteenaan ehdottomasti esille. Vielä tähän Jemenin kriisiin olisin sen verran kysynyt puolustusministeriltä, että onko mahdollista, että nyt nämä voimassa olevat sopimukset, koska niillä kuitenkin sitten tullaan jatkamaan näitä varaosatoimituksia niihin asejärjestelmiin, jotka ovat tuolla Jemenissä. Onko niihin mahdollista sopimusteknisesti vielä puuttua? Edustaja Väyrynen. Puhemies, kansainvälisiin konflikteihin ja humanitaarisiin kriiseihin vastaamiseksi Suomella on liian vähän työkaluja ja niitäkin käytetään osittain väärin. Viittaan tässä edustaja Tuomiojan tapaan ja edustaja Essayahin tapaan siihen rajuun leikkaukseen, joka tehtiin kehitysyhteistyömäärärahoihin tämän nykyisen hallituksen käynnistäessä työnsä. Toisaalta sotilaallisessa kriisinhallinnassa voimavaroja on käytetty mielestäni väärin. Aivan liiaksi on sidottu voimavaroja Afganistaniin ja Irakiin. Edustaja Kanervan tapaan haluaisin myös ottaa esille Ukrainan kriisin ja kysyä ulkoministeriltä, voitaisiinko Suomen puolelta tehdä nykyistä enemmän tämän kriisin ratkaisemiseksi ja pakotteiden poistamiseksi. Sotilaallisen kriisinhallinnan keinojen lisäksi kannattaisi miettiä, voisimmeko tarjota Ukrainalle apua sellaisen perustuslain laatimiseksi, joka avaisi poliittista tietä ratkaisulle. Edustaja Urpilainen.
Arvoisa puhemies, on hyvä, että täysistunto keskustelee eri instrumenteista vaikuttaa Jemenin kaltaisiin konflikteihin ja humanitaarisiin kriiseihin. Yksi instrumentti on asevientipolitiikka, ja on syytä pitää kiinni Suomen pitkäaikaisesta linjasta pidättäytyä aseiden viennistä sotaa käyviin maihin. Toinen instrumentti on tuki rauhanvälitystoiminnalle, joka täällä on ollut jo aikaisemmin esillä. Esimerkiksi Suomen tuki Ahtisaaren perustamalle CMI-järjestölle vaikuttaa myös Jemenissä. CMI esimerkiksi välittää epävirallisia keskusteluja poliittisesti keskeisten ryhmien välillä. Kolmas instrumentti on monikeskeisillä foorumeilla vaikuttaminen. Varsinaista rauhanprosessia kannattaa edistää YK-raiteella, ja esimerkiksi Jemenin osalta Tukholman konsultaatiot joulukuussa olivat askel eteenpäin. EU:n kautta Suomi voi olla lisäämässä myös painetta Saudi-Arabian haluun edistää alueellista vakautta. Arvoisa puhemies, yhtenä instrumenttina tulisi pohtia myös siviilikriisinhallintaa. Jos Suomi päättäisi lähettää siviiliasiantuntijoita YK:lle tarkkailemaan Tukholman sopimuksen toimeenpanoa esimerkiksi Jemenissä, mielestäni sitä olisi erittäin helppo tukea myös oppositiossa. Edustaja Paloniemi. Puhemies, haluan nostaa koulutuksen roolin ja merkityksen yhdeksi tärkeimmistä prioriteeteista kehityspolitiikassamme, kehitysyhteistyössämme. Laadukas peruskoulutus, ammatillinen koulutus ja opettajien koulutus on aivan olennainen kehittämiskohde sekä kehittyvissä maissa että myös hauraissa valtioissa. Suomella on siinä huippuosaamista, kuten me kaikki tiedämme. Kehitysyhteistyön merkitys ohjelmatyössä on oleellinen, sillä se on osa ulko- ja turvallisuuspolitiikan kokonaisuutta. Alueelliset konfliktit, ilmastonmuutoksen eteneminen, ääriliikkeet, tarttuvat taudit ja monet muut uhat heikentävät maapallomme turvallisuutta ja ovat myös juurisyitä pakolaisuudelle. Ongelmiin on vastattava kokonaisvaltaisella kehitysyhteistyöllä ja kehityskumppanuudella, kriisinhallinnalla ja rauhanvälityksellä. Edustaja Pelkonen. Arvoisa rouva puhemies. Seurauksen hoitaminen on aina raskaampaa ja kalliimpaa kuin ennakointi, kuten kaikki tiedämme, inhimillisestä kärsimyksestä puhumattakaan. On siis olennaista pyrkiä estämään ihmisten tarve jättää kotinsa, perheensä ja maansa pakon edessä. Tehokkaimmat lääkkeet tähän ovat konfliktien ja ilmastonmuutoksen kuriin saaminen sekä tyttöjen ja naisten koulutus sekä seksuaalikasvatus, kuten täällä muissakin puheenvuoroissa on tänään jo nostettu esiin. On laskettu, että jokainen naisten ja tyttöjen seksuaali- ja lisääntymisterveyteen sijoitettu euro tuottaa 120 euron hyödyn kansantaloudelle. Itsekkäästi ajatellen siis sijoitus kehitysmaiden tyttöjen koulutukseen on myös samalla sijoitus meihin itseemme. Kun halutaan katkaista sukupolvelta toiselle periytyvä köyhyys, on tyttöjen koulutus avainasemassa. Suomen, jos minkä maan, tulisi tämä tietää ja tätä samaa lääkettä myöskin muille tarjota ja viedä. Edustaja Elovaara. Arvoisa puhemies, hyvä ulkoministeri Soini, on vaikea kuvitella tilannetta, jossa vanhempi joutuu valitsemaan kumman lapsistaan hän ruokkii ja kumman antaa menehtyä nälkään. Tässä tilanteessa Jemenissä ollaan oltu jo pitkään ja on selvää, että Arabian niemimaan kärki kiinnostaa suuria naapureita öljykuljetusten takia. Tämän vuoksi YK:lla olisi tässä tehtävää. Tärkeää olisi saada Hudeidan satamakaupunki YK:n hallintaan, jotta humanitaarinen ja ruoka-apu pääsisi perille. Sen lisäksi oleellista olisi Sanaan lentokentän avaaminen ja sotavankien vaihdon aloittaminen. Näkeekö ulkoministeri näissä etenemisen mahdollisuutta? Jemenin sodan ratkaisussa olisi oltava laaja sisäinen neuvotteluryhmä. Nyt ulkomaat ovat siellä liian voimakkaasti ja Hutheille voisi olla hyvä antaa oikeus rakentaa pohjoiseen. Mitä ajattelette näistä? Otetaan vielä yksi debattipuheenvuoro ja sitten ministerille vastaus. Edustaja Meri. Kiitos arvoisa puhemies. On tärkeää, että varaudumme kriiseihin ja rauhan ja demokratian edistäminen on yksi niistä, mutta tähän keskusteluun kaipaisin sitä keskustelua, että tiedämme kaikki, kun Afrikan väkimäärä kasvaa tällä hetkellä niin, että YK on ennustanut vuoteen 2050 mennessä sen nelinkertaistuvan, eli 2,4 miljardiin ja nelinkertaistuvan Euroopan väkilukuun verrattuna, korjaan näin, niin
se on miljardin lisäys nykyiseen. Olisin kysynyt, että mitä me teemme tälle asialle? Esimerkiksi osana kehitysapua me emme oikeastaan koskaan kehtaa kysyä sitä, että miten te suunnittelette tätä väestön kehitystä? Jokainen ymmärtää, kun tulee vedestä, ruuasta, tilasta taistelu, niin tulee lisää konflikteja. Vaikka me laittaisimme sinne miljardikaupalla rahaa, niin se on elämän tosiasia, että kun tila ja ruoka loppuu, niin konflikteja tulee. Kysyisin ministeri Soinilta, keskustellaanko näistä koskaan pöydissä, kun tuntuu, että on sellainen aihe, että sitä ei oikein kehdata ottaa esille. Ja sitten vastauspuheenvuoro ministeri Soini, olkaa hyvä, 5 minuuttia. Arvoisa rouva puhemies, yritän vastata mahdollisimman moneen kysymykseen ja kiitän puheenvuoroista, koska pohdinta on myös arvokasta. Jos aloitetaan tästä Ukraina-tematiikasta, niin on hyvin ikävää, että se kehitys kohti kestävää konfliktin ratkaisua on todella kitkunen. Nyt näyttää siltä, että mitään isompaa ei ole saavutettavissa ennen Ukrainan presidentin vaaleja. Ja näinhän tämä ei saisi olla, mutta näin tämä näyttää olevan. Mutta aivan kuten edustaja Kanerva, puolustusvaliokunnan puheenjohtaja, totesi, meillä pitää jatkuvasti olla aloitteita ja toimia, joilla päästäisiin eteenpäin. Tässä yksi iso ongelma on tässä konfliktissa, että EUlla ei ole mitään jakkaraa missään pöydässä siellä. Kun katsotaan esimerkiksi, että on Normandia-ryhmä, jossa on sitten Ranska ja Saksa ja konfliktin osapuolia, mutta ei Euroopan unionia missään. Sitten meillä on Etyjiä ja muita näitä aktiivisia toimijoita, joita pitäisi käyttää tässä asiassa. Mutta perusongelmahan on tietysti se, että Venäjä laittomasti pakkoliitti Krimin itseensä kansainvälisen oikeuden vastaisesti, ja siitä tässä on kysymys. Sitten kun mennään Syyriaan, ehkä 3500 kuollutta ihmistä. Edesmennyt YK:n pääsihteeri Kofi Annan teki oman esityksensä Syyrian konfliktin ehkäisemiseksi ja ratkaisemiseksi vuonna 2012. Sitä ei hyväksytty, sitä ei toteutettu. Nyt on 7 vuotta mennyt, satoja tuhansia ihmisiä kuollut. Tässä nähdään, että jos ei kansainvälinen yhteisö tue, ja nimenomaan suurvallat tue näitä ratkaisuja, niin tässä on sitten tulos. Ja me olemme seurausten kanssa tekemisissä. Ja Syyrian konflikti ei ole ohi, ihmisiä kuolee joka päivä. Sama heijastuu Irakiin, paljon kuolleita, ISIL edelleen lyömättä. Jos ajatellaan tätä puolta, niin esimerkiksi sitten kurdit, jotka ovat tehneet valtavan työn tämän raakalaismaisen järjestön juurimiseksi, niin nyt sitten heidät ollaan ikään kuin jättämässä vähän niin kuin tyhjän päälle Syyrian pohjoisosissa. Ja tämä uhkaa johtaa siihen, että kurdit liittoutuvat sitten al-Assadin kanssa, jonka hirmuhallinto on tappanut 350 000 ihmistä. Ja koko tämä kyyninen peli johtuu siitä, että meidän monenkeskeinen kansainvälinen sääntöpohjainen yhteistyö on rappiolla. Ja YK:ssa isot B5, niin sanotut pysyvät jäsenmaat, kyynisesti joko eivät ota kantaa näihin asioihin tai pyörittävät omalta osaltaan asioita. Sama pätee Jemeniin. Sota on siellä ollut käynnissä pitkän aikaa. On suorastaan kyynistä, mutta samalla jollain tavalla tälle ajalle tyypillistä, että lehtimies Khashoggin murha, joka oli raaka, niin sai aikaan osaltaan sen, että tämä konflikti tuli sillä tavalla esille, että oli pakko tehdä jotain. Saudi-Arabiaan tuli iso paine, pakko tehdä jotain. Meillä on alueellisia valtoja, Saudi-Arabiaa, Irania, monia muita, jotka käyvät niin sanottuja proxy-sotia, eli käyvät sotia ja rahoittavat sotia toisten maiden alueella, itsekkäistä poliittisista pyrkimyksistä johtuen. Ja tämä on sietämätöntä. Ja tätä tehdään jatkuvasti. Ja sen takia niin EU, YK, Etyj, kaikki järjestöt, jotka ovat kansainvälisiä sääntöpohjaisia,
niin niitä pitäisi vahvistaa. Mutta kaikki suurvallat, Venäjä, USA, Kiina, vetäytyvät näistä tällä hetkellä. Ja tulokset ovat näkyvissä. Ne näkyvät meidän televisiohuoneessa ja toivottavasti vaikuttavat meidän omaan tuntoomme. Sitten haluan yhden asian tuoda vielä esille. Olen tässä ulkoministeritoiminnassani pyrkinyt siihen, että kun meillä on resursseja tässä maassa, niin kuin edustajat Haavisto, Urpilainen ja entinen kansanedustaja Gestrin, niin olen nimittänyt heitä erityisedustajiksi eri tehtäviin. Meillä on Suomessa ehdottomasti tehtävä, niin kuin edustaja Urpilainen sanoi, että kun on esimerkiksi CMI ja Ahtisaari, jos meillä on henkilöitä puoluekantaan katsomatta, jotka ovat päteviä kansainvälisiin tehtäviin, niin heitä pitää käyttää. Ja vielä aivan lopuksi tästä asevientiasiasta, joka edustaja Essayah ja Arhinmäki kiinnitti huomiota. Se on jatkuvan moraalisen pohdinnan kohteena. Meillä on selvä järjestelmä, miten asevientiluvat käsitellään. Ne käsitellään kaikki sekä puolustus- ja ulkoministeriössä. Ja tätä prosessia tarkkaillaan ja sitten jos muutoksia on tarpeen tehdä, niitä tehdään ja tehtiin muun muassa Saudi-Arabia ja Arabien emiraattien kohdalla. Jatketaan debattia. Edustaja Pakkanen. Edustaja Vanhanen. Arvoisa puhemies, ulkoministeri esitti erittäin hyvän analyysin tästä nykyaikaisesta konfliktien perusluonteesta. Ne on konflikteja, joissa ei ole enää perinteisellä tavalla kaksi valtiota vastakkain, vaan sisäisiä konflikteja, joihin ulkopuoliset puuttuvat, jossa osapuolten väliset erot ja rajalinjat, ne on vaikeasti hahmotettavia. Ja sitten kun se tapahtuu olosuhteissa, jossa kansainvälistä lakia, oikeutta ja kansainvälisiä sopimuksia ei noudateta, niin silloin tilan ottavat ne, joilla on kyky ja halu käyttää voimaa. Ja pitää avoimesti tunnustaa, että avoimille demokratioille, niin kuin Euroopan unionissa, meillä on tavattoman korkea kynnys se, että me jollakin tavalla käyttäisimme voimaa. Ja tästä pitää voida puhua. Ja erityisesti tämän avun perille saannin osalla. Useinhan ei kukaan humanitaarinen järjestö haluaa välttämättä lähteä minkään sotajoukon perässä apua perille viemään, mutta joskus ratkaisevien lentoasemien tai satamien hallussa pitäminen on äärimmäisen tärkeää. Ja jos olosuhteet osuvat kohdalleen, niin kyllä nämä EU-nopean toiminnan joukot, niiden eräs perusidea oli alkuaan se, että näillä voitaisiin auttaa humanitaarisissa kriiseissä. Ja tämä on aihe, josta minusta Euroopassa ja Suomessa pitää käydä poliittista keskustelua. Olemmeko valmiita tähän? Edustaja Salolainen. Vielä kysyisin ministeriltä, että minkälaisia mahdollisuuksia näette, että nyt kun meille tulee tämä tosiaan tämä puheenjohtajuus, niin minkälaisia mahdollisuuksia näette, että Suomi voisi esittää tämän puheenjohtajuuden aikana, jotka niittaisivat paremmin yhteen nyt tätä hajanaista Euroopan unionia. Ja siinähän voisi olla myöskin tämä battlegroupien uudistaminen ja sen filosofian muuttaminen. Mutta tämä on erittäin tärkeää, että Suomi olisi juuri sopiva maa tekemään tämän tyyppisiä aloitteita. Edustaja Kari Mika. Arvoisa rouva puhemies, yhdyn kanssa ulkoministeri arvioon tästä maailmantilanteesta ja kriisien monimutkaisuudesta. Erityisesti itseäni myös koskee tämä ministerinkin mainitsema kurdien kohtelu tai oikeastaan heitteille jättö. On hyvä muistaa, että Suomi oli kouluttamassa peshmerga-taistelijoita kantamassa osaltaan tätä kansainvälistä vastuuta myös näissä asioissa. Puolustusministeri oli siinä vaiheessa paikalla, kun puheenvuoroa pyysin, ja olisin oikeastaan lähtenyt kysymään puolustusministeriltä, miksi nyt ulkoministeriltäkin, että pitäisikö Suomen näissä kansainvälisen kriisinhallinnan sotilaallisella puolella koota enemmänkin operaatioita isompiin kokonaisuuksiin nykyisen mallin sijaan, jossa Suomi sitoutuu useisiin pienempiin operaatioihin maailmalla. Tässä viime keväänä kävimme puolustusvaliokunnan puheenjohtajan kanssa kahdestaan tuolla Libanonissa ja totesimme sielläkin, suomalaiset on johdossa, suomalaiset on ranskalaisten ja irlantilaisten johtamissa operaatioissa. Olisiko meidänkin oman suorituskyvyn kannalta mielekkäämpää ottaa enemmän johtovaltioiden roolia itsellemme? Edustaja Jalonen. Arvoisa puhemies, aivan aluksi totean sen, että Suomi on rauhanturvaamisen suurmaa ja kiitos siitä kaikille siskoille ja veljille.
Kehitysyhteistyörahojen leikkaamisesta, siinä on syytä keskustella, ja yksi sen näkökohdista on se, että meneekö se apu perille vai ei. Useat näistä valtioista, jotka saavat näitä apuja, tukia, niin niissä on ikävä kyllä myös korruptio yksi elementti, mikä on vallassaan. Eli tämä tarvitsee tarkkailla erittäin tarkkaan, että se apu menee perille. Mutta on syytä keskustella siitä, voidaanko kehitysyhteistyörahoja kasvattaa ja antaa niin, että se saadaan vastikkeelliseksi. Kuten esimerkiksi niin, että näitä palautuksia otetaan vastaan, siis turvapaikanhakija kielteisen päätöksen saaneita otetaan vastaan, naisten asemaa korostetaan tai esimerkiksi ilmastonmuutosasia nostetaan esille. Edustaja Kari Emma. Arvoisa puhemies. On tärkeää, että me käymme tätä arvokasta ja tärkeää keskustelua tässä, ja erityisesti itse toivon, että Suomi on se maa, joka on varmistamassa sitä, että konflikteissa kiinnitetään erityistä huomiota niihin kaikista haavoittavimmissa asemassa oleviin ryhmiin. Maailmassa elää tällä hetkellä yli 350 miljoonaa lasta konfliktialueella, yli 4 miljoonaa pakolaislasta ei käy koulua, ja yhä kohteena ja esimerkiksi hyökkäyksissä on usein kouluja, ja näistä hyökkäyksistä on tullut arkipäivää konfliktialueilla. Lastensuojelujärjestöt ja ihmisoikeusjärjestöt tekevät näillä konfliktialueilla äärimmäisen tärkeää työtä, ja itse toivoisin, että me kuuntelisimme tarkalla korvalla myös niitä puheenvuoroja, joita näitä toimijoita tulee, ja he ovat vedonneet muun muassa meihin niin, että siitä, että humanitaarisen rahoituksen keskiöön nostettaisiin lastensuojelukonfliktissa. Ja samaan aikaan toivoisin, että kun käydään tätä ministerin mainitsemaa moraalista pohdintaa Suomen aseviennin kriteereistä, niin se pohdinta päätyisi aina siihen, että konfliktialueille ei päädy suomalaisia sotamateriaaleja. Edustaja Raatikainen. Kiitos, arvoisa puhemies. Ensinnäkin kommentti ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Vanhasen aluksi pitämään 5 minuutin puheenvuoro. Siellä mainittiin jonkinlainen yhteys Libanonin ja Italian välinen reitti, ja ainakaan minun tietojeni mukaan tällaista reittiä taitaa olla kyllä Libya, että kannattaa ehkä karttoja vähän päivittää, että sitten minä olen tosi kuutamolla, mitä hiukan epäilen. Olen kuitenkin 10 vuotta Lähi-idässä ollut sekä siviili- että sotilaskriisinhallinnan tehtävissä, että myöskin kouluttamassa ja johtamassa korruptiontorjuntaa EU-piikkiin, eli jotain tiedän. Yhden asian tiedän kuitenkin, että paikan päällä ihmisten auttaminen on inhimillisin tehokkain ja kustannustehokkain tapa auttaa. On selvää, että ihmisten kuljettaminen tai tuleminen tai salakuljettelu tuhansia kilometrejä kotipaikoiltaan Suomeen ei tietenkään ole järkevää eikä kestävä ratkaisu. Sen paremmin Suomen muodissa olevan ilmastonmuutoksen tai lähtömaidenkaan osalta, joka muuta väittää ei tunne todellisuutta. Raakaa peliä. On hyvä, että Suomi on sitoutunut noudattamaan hyvän humanitaarisen avun periaatteita, ja toivottavasti näin menee jatkossakin. Edustaja Mustajärvi. Puhemies, Suomella voisi olla sekä poliittisesti että resurssien lisäämisen kautta vahvempi rooli kansainvälisten konfliktien ja kriisien ratkaisussa. Sen poliittisen liikkumatilan hyödyntämiseen ensimmäinen ehto, että Suomi säilyy sotilaallisesti liittoutumattomana maana. Tuskinpa Ruotsikaan olisi saanut niin näkyvää roolia Jemenin kriisin ratkaisuyrityksissä, jos se olisi ollut sotilasliiton jäsen. Ja tämä resurssien kohdentaminen kyllä huolettaa. Niitä on aivan liian paljon hajotettu sinne sun tänne, ja missä niitä on sitten keskitetty, niin on keskitetty väärällä tapaa. Suomi on osallistunut Afganistanin osin sotatoimiin yli 800 miljoonalla eurolla, ilman että on näkyvissä mitään oleellista ratkaisua. Ja onneksi vasemmistolaiset poliitikot eivät ole ainoita enää, jotka kyseenalaistavat tämän kohdentamisen ja sotilaallisen läsnäolon Afganistanissa. Esimerkiksi UPIn Salonius Pasternak kyseenalaisti tällaisen ratkaisun. Edustaja Tuomioja. Puhemies, kriisit ja konfliktit eivät synny tyhjästä tai yllättäen. Niillä on usein pitkä esihistoria. Ja silloin on tärkeää, että on olemassa osaamista, joka pystyy
analysoimaan ja puuttumaan ennaltaehkäisevästi ajoissa tällaisiin tilanteisiin. Siinä joskus tarvitaan muuten historioitsijoitakin, koska tämä historioilla on valitettavasti, silloin kun niitä ei käydä lävitse, niin taipumus muuttua konflikteiksi. Ja tämän ennaltaehkäisyn yksi väline on aina se, että pystytään toimimaan nopeasti. Ministeri mainitsi Syyrian kriisin alun. Silloinhan oli 500 aseetonta tarkkailijaa YK:n lähettämänä. Se oli aivan liian pieni määrä. Sillä oli merkitystä silloin, kun tarkkailijat olivat paikalla, aseet vaikenivat. Jos heitä olisi ollut 5000 tai 15 000, voi olla, että tämä ei olisi päässyt tällaiseksi täysimittaiseksi sodaksi leviämään. Emme sitä tiedä, mutta siinäkin oli yksi menetetty mahdollisuus. Eli Suomen kaltaisilla mailla pitää olla valmius toimia ja nopeasti ja toimittaa tarvittavia henkilöjä ja muita resursseja näihin tilanteisiin. Edustaja Adlercreutz. Ärade talman, Venezuelan tilanne on kaoottinen. Jo Hugo Chávezin aikana taloutta ajettiin järjestelmällisesti ja valitettavasti tehokkaasti alas. Ihmisoikeuksia loukattiin laajasti. Median vapautta rajattiin. Maduro on tätä vienyt eteenpäin. Koko talous on täysin sekasortoisessa tilassa ja inhimillinen kärsimys on valtavaa Venezuelan sisällä, ja siitä kärsivät toki myöskin ympäröivät maat. Totesitte muutama päivä sitten, että ainoa legitimi demokraattinen instituutio Venezuelassa on parlamentti. Monet eurooppalaiset maat totesivat muutama päivä sitten, että ellei Maduro julista uusia vaaleja 8 päivän sisällä, niin he tunnustavat Guaidon maan virallisena presidenttinä. Aikooko Suomi liittyä näiden maiden joukkoon vai tunnustammeko kenties Guaidon jo sitä aikaisemmin? Edustaja Heinonen. Arvoisa rouva puhemies, Suomi on mukana laajasti kansainvälisissä kriisinhallinnassa, ja ne koskettavat tänä päivänä valtavaa määrää ihmisiä, ja on paljon perusteltu aina sitä, että me olemme siellä sen takia, että se vahvistaa meidän omien sotilaidemme osaamista ja kehittää meidän suorituskykyjä. Mutta nyt entistä vahvemmin olemme siksi, että tilanne sitä vaatii ja myös riskit näissä tehtävissä ovat koko ajan kasvaneet. Ja tämä pitää kyllä Suomessa tunnistaa ja tunnustaa, ja tähän tulee olla myös valmiutta, eli tästä on syytä keskustella avoimesti, että myös riski siihen, että näissä operaatioissa jotain sattuu, niin on kasvanut kyllä päivä päivältä. Ja sen takia haluan antaa kiitosta niin ulkoministerille kuin puolustusministerille ja koko hallitukselle siitä, että tämä kriisinhallintapuolen ohjelma on kunnossa, vakuutusturva, joka myös kattaa tänä päivänä näiden naisten ja miesten perheen ja läheisetkin, ketkä näihin tehtäviin Suomi lähettää. Edustaja Räsänen Päivi. Arvoisa puhemies, ulkoministeri Soini kuvasi hyvin, miten monimutkaisia kansainväliset konfliktit ja humanitaariset kriisit tänä päivänä ovat. Ja kiitos ulkoasiainvaliokunnalle ja edustaja Vanhaselle, että tämä tärkeä keskustelu järjestettiin. Suomella on todellakin hieno maine niin sotilaallisen kuin siviilikriisinhallinnan osalta, ja rauhanvälityksessä presidentti Ahtisaaren ansiosta, mutta kiinnitän huomiota myös näiden kriisien ennaltaehkäisyyn ja erityisesti, jota voidaan tehdä kehitysyhteistyön kautta, ja on harmillista, että tässä suhteessa ei ole päästy eteenpäin, vaan päinvastoin näitä mahdollisuuksia on tälläkin vaalikaudella leikattu, ja tästä olisi ollut mielenkiintoista keskustella myös kehitysyhteistyöstä vastaavan ministerin kanssa, mutta kysyn ulkoministeriltä sitä, että millä tavalla ulkoministeriössä on nyt valmistauduttu näiden ongelmien ennaltaehkäisyyn ja toimiin niissä tulevaa EU-puheenjohtajuuskautta ajatellen. Edustaja Torsti-Pilvi. Arvoisa puhemies, tämä keskustelu oli todella sai syksyllä alkunsa tästä katastrofaalista Jemenin tilanteesta johtuen, ja kiitos kovasti ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtaja Vanhaselle, joka tätä on vienyt eteenpäin. Itse opin 90-luvun Balkanilla 3 lausetta. Vaarallisimpia ovat toimettomat nuoret miehet,
väkivalta palaa sotarintamilta koteihin ja aseiden vaiettua sota jatkuu koulujen luokkahuoneissa. No, kaikkiin näihin vastaus on koulutus, niin kuin edustaja Paloniemi ja edustaja Haavisto jossain määrin myös nostivat esiin. Koulutus ja siviilikriisinhallinta ovat siis tällaista turvallisuuspolitiikan kovaa ydintä, ja toivoisin, että Suomi nimenomaan tässä suurvalta-asemassaankin korostaisi tätä puolta, koska muunlaisen turvallisuuspolitiikan korostajia maailmassa oikeastaan koko ajan enemmän mieluummin kuin vähemmän. Ja kaikki me, jotka olemme olleet näissä tehtävissä maailmalla, myös tiedämme, että Suomelta, halusimme me tai emme, aina kysytään ratkaisuja koulutukseen. Niitä oikeastaan odotetaan meiltä. Ja kysyisinkin ulkoministeriltä, olisiko pohdittavissa, että vaikka ulkoministeri tekisi tämmöisen avauksen opetusministeriön suuntaan ja ehkä TEMinkin suuntaan, että me lähtisimme konseptoimaan tällaisen työkalupakkiin ratkaisua niin ammatilliseen koulutukseen kuin perusopetukseen. Niillä on valtava kysyntä maailmalla ja se ehkä vahvistaisi myös meidän mahdollisuuksiamme osallistua moniin rauhanprosesseihin. Edustaja Ruoho. Arvoisa puhemies, turvallisuusajattelu on muuttunut yhä laaja-alaisemmaksi. Turvallisuusnäkökulmia huomataan asioissa, joissa niitä ei aiemmin nähty, esimerkkinä vaikka muuttoliike. Ja me puhutaan nykyään kokonaisvaltaisesta kriisinhallinnasta, jonka tulisi olla koherenttia ja koordinoitua, jotta voimme vastata ongelmiin hauraissa maissa konfliktien jälkeen, mutta tärkeimpänä jo ennaltaehkäisevästi. Ja yhtä konseptia ei ole, vaan kulloisenkin tilanteeseen täytyisi vastata tarpeiden mukaan. On tärkeää, että tosiaan nyt on jo ymmärretään ja nähdään nämä turvallisuuden ja kehitysyhteistyön yhteys, kuin myös kehitysyhteistyön ja ulkomaankaupankin. Synergiat sotilaallisen ja siviilikriisin hallinnan välillä ovat ilmiselvät. Ja tätä siviilikriisinhallinnan roolia, sitä täytyykin, se on noussut yhä tärkeämmiksi, että sen avulla luodaan kestävää vakautta yhteiskuntaan. Edustaja Haavisto. Arvoisa puhemies, olisin ottanut kaksi asiaa vielä esiin. Yksi on ympäristön ja konfliktien suhde. Ilmastonmuutos, ympäristömuutokset aiheuttavat konflikteja, lisäävät pakolaisuutta, ja sotien jälkeen ympäristö vaatii huomiota. On levinnyt myrkkyjä ympäristöön ja ei tiedetä, voidaanko maanviljelyä jatkaa, onko vesi puhdasta ja näin poispäin. Meidän pitäisi enemmän kiinnittää huomiota tähän ympäristöön ja konfliktien yhteen nivoutumiseen. Ja tietysti ilmastonmuutoksen torjunta on osa konfliktien torjuntaa. Toinen asia on se, että aina eivät suurvallat ole niitä ainoita toimijoita. Ottaisin aivan toisen näkökohdan, diasporan mahdollisuudet toimia rauhantyön eteen. Kävin Mogadishussa joku aika sitten. Oli todella ilo nähdä Suomen somaleita, jotka ovat mukana jälleenrakennuksessa, mukana terveyssektorin toiminnassa, mukana hallintoa kehittämässä. Eli koulutetut osaajat tältä diasporan puolelta pitäisi myöskin hyödyntää rauhantyössä, ja heille pitäisi antaa tuki tehdä tätä rauhantyötä. Edustaja Östman. Arvoisa rouva puhemies, keskustelemme ulko- ja turvallisuuspolitiikan työkaluista, ja yksi työkaluista, jota on tullut mainittua moneen otteeseen, on kriisinhallinta ja myöskin kehitysyhteistyö. Tällä hetkellä köyhät maat kantavat suurimman vastuun maailman pakolaisista, ja 80 maailman pakolaisista elää kehitysmaissa. Yli puolet maailman kaikista pakolaisista on kotoisin 3 kriisimaasta, Syyriasta, Afganistanista ja Etelä-Sudanista. Kuulimme myös ulkoministeriöltä, että ihmiset kuolevat päivittäin Syyriassa, Irakissa ja Jemenissä. Tällä kaudella on puhuttu paljon maahanmuuton haasteista ja siitä, että se pitäisi olla hallittua. Samaan aikaan on leikattu kehitysyhteistyöstä. Miten on, arvoisa ministeri, puhumme humanitaarisesta kriisistä. Oliko tässä tilanteessa järkevä, että hallitus leikkasi 40% kehitysyhteistyöstä, kun maailmassa on lukuisat kriisit ja ihmiset kärsivät hätää? Edustaja Paloniemi. Arvoisa puhemies, Suomi korostaa YK:n johtavaa roolia nimenomaan humanitaarisen avun koordinoijana. YK:n humanitaarisen avun järjestämisen keskeiset pilarit ovat oikea-aikainen ja riittävä rahoitus, toimiva klusterikoordinaatio, strateginen johtajuus ja kumppanuudet YK-järjestöjen ja kansalaisjärjestöjen välillä. Koordinaation merkitys on kasvanut sitä mukaan, kun
humanitaaristen kenttätoimijoiden määrä on lisääntynyt. Tämäkin on ollut nähtävissä. Suomi osallistuu Euroopan unionin humanitaarisen avun rahoittamiseen yhteisöbudjetin kautta. Ja unioni yhdessä jäsenvaltioidensa kanssa on maailman suurin humanitaarisen avun antaja. Kysyisinkin, miten humanitaarisen avun kokonaisuutta, avun oikea-aikaisuutta, toimivuutta ja perille menoa voitaisiin edelleen kehittää ja varmistaa? Edustaja Kiuru. Arvoisa rouva puhemies, edustaja Haavisto otti ympäristö- ja ilmastoasiat puheeksi. Liitän siihen vielä kolmannen näkökulman, joka siihen samaan kokonaisuuteen kuuluu, eli tämä väestön kasvu. Suomen täytyy ja olemme kehitysaputyössämme panostaneet koulutukseen, naisten asemaan, lukutaitoon ja perhesuunnitteluun, ja kannustan jatkamaan tällä saralla. Afrikassa asuu tällä hetkellä noin 1,3 miljardia ihmistä, ja YK:n pessimistisimmän arvion mukaan maanosan väkiluku on 4,8 miljardia tämän vuosisadan lopussa. Lisäys on 3,5 miljardia. Se vastaa 5 Euroopan väkilukua, se vastaa 600 Suomen väkilukua, tai se vastaa 15 000 Tampereen väkilukua. On aivan selvää, että tämä kasvu aiheuttaa humanitaarisen kriisin, pahenevan kriisin, kun se yhdistetään vielä tähän ilmastonmuutokseen ja romahtaneisiin valtioihin. Edustaja Urpilainen. Tämä on hyvä asia, että moni kollega on viitannut omassa puheenvuorossaan Afrikan tilanteeseen. Afrikan tulevaisuus on hyvin vahvasti linkittynyt Euroopan tulevaisuuteen. Voi sanoa, että se mitä tapahtuu Afrikassa vaikuttaa suoraan myöskin meihin. Täällä edellisessä puheenvuorossa viitattiin Afrikan väestökehitykseen. Pelkästään Saharan eteläpuoleiseen Afrikkaan pitäisi joka vuosi luoda 18 miljoonaa uutta työpaikkaa, jotta työmarkkinoille tulevat nuoret voidaan työllistää. Se on valtava haaste, ja sen takia on ollut positiivista huomata, että myöskin Euroopan unionissa on nyt herätty Afrikan rooliin. Komission puheenjohtaja Juncker lanseerasi allianssialoitteen, jolla pyritään luomaan investointeja, sitä kautta kasvua ja työpaikkoja Afrikkaan. Euroopan unioni on myös maailman suurin kehitysavunantaja, joten tässä suhteessa Euroopalla on paljon tehtävää, niin kuin täällä edustaja Haavisto aiemmin totesi. Haluaisin kysyä ulkoministeriltä, miten Suomi aikoo pitää esillä omalla EU-puheenjohtajuuskaudellaan Afrikkaa? Nyt on iso momentum luoda yhteinen strategia Euroopan unionille liittyen Afrikkaan. Aikooko Suomi pitää tätä asiaa esillä omalla puheenjohtajuuskaudellaan? Edustaja Elovaara. Arvoisa puhemies, hyviä teemoja nostettu esiin. Nostan vielä nuoret yhtenä. Maailman väestöstä puolet on alle 25-vuotiaita. Se on aika hurja luku. On siis hirveän tärkeää, että näissä konfliktimaissa pystytään jälleenrakennusvaiheessa erityisesti panostamaan mainittuun koulutukseen ja näkymien luomiseen. Mutta palaan vielä lyhyesti Jemeniin, koska pidän sitä asiaa hyvin tärkeänä ja se ei saa välttämättä sitä huomiota, mitä se ansaitsisi. Siellä on vallalla myöskin tappava kulkutauti, kolera, ja tämän osalta toivoisin kansainvälisen yhteisön voimakkaampaa reagointia myös, ja uskon, että Suomella myös tässä sairauden hoidossa olisi annettavaa Jemeniin, eli voisimmeko auttaa koleraepidemian taltuttamisessa. Edustaja Arhinmäki. Arvoisa rouva puhemies, täällä on puhuttu oikein siitä, että kehitysrahoja on leikattu aivan väärässä kohtaa. Nostaisin myös humanitaariseen apuun kohdennetut rahat, joita niitä on myös leikattu. Tilanteessa, jossa maailmassa taitaa olla pakolaisia enemmän kuin kertaakaan toisen maailmansodan jälkeen, meillä on karmeita kriisejä, joista tässä ollaan puhuttu, niin humanitaariseen apuun pitää panostaa. Mutta arvoisa rouva puhemies, samaan aikaan pitää koko ajan katsoa eteenpäin, ettei synnytetä lisää uusia kriisejä. Ja ulkoministeri Soini viittasikin kurdien tilanteeseen, erityisesti Pohjois-Syyriassa. On kestämätön tilanne, että NATO-maa Turkki polkee ihmisoikeuksia, rajoittaa kurdien demokraattisia oikeuksia, samaan aikaan pommittaa oman maan kansalaisia ja pommittaa myös naapurimaissa, Syyriassa ja Irakissa. Tätä ei voida antaa tapahtua, että kurdit, jotka ovat olleet se ykkösjoukko, joka on raakalaismaista Daeshia vastaan taistellut, niin nyt kun on häätänyt pois Daeshin, niin
heidät jätetään yksin. Mitä Euroopan unioni, mitä Suomi voi tehdä kurdien hyväksi? Miten me voimme painostaa Turkkia, että lopettavat nämä toimet kurdeja vastaan? Edustaja Kanerva. Puhemies, ensinnä ilmoitus siitä osaltanikin, että tuen edustaja Vanhasen näkemystä EU:n taistelujoukkojen hyödyntämisestä. Konsepti siitä on hyvä miettiä. Siihen kyllä haluan puuttua, että valitettavasti Suomi ei nyt ole maailmassa rauhanturvan suurvalta. Valitettavasti on näin. Perusteita siihen olisi useitakin, sekä itsekkäitä että universaaleja perusteita, että niin tulisi olla. Kolmas seikka, edustaja Torsti täällä viittasi koulutuspolitiikkaan. Sitä on meidän kehitysyhteistyömme puitteissa järkevää tehdä voimakkaasti. Sitä on revisioitu viimeksi noin 10 vuotta takaperin. Mutta kysyn, olisiko mahdollista, että Suomi ottaisi Afrikasta oman maan, jonka koko koulutusjärjestelmä alhaalta ylös saakka toteutettaisiin suomalaisen koulutuskonseptin mukaisesti, josta tulisi erinomainen mallituote ja koulutuksen vientimahdollisuus laajemminkin niihin maihin, joissa koululaitos kaipaa tukea. Edustaja Raatikainen. Arvoisa rouva puhemies, täällä on hyviä kommentteja koulutuksen tärkeydestä ja näin, mutta itse haluaisin edelleen painottaa tätä yhtä juurisyyttä. Itse asiassa eilen julkaistiin Transparency Internationalin tämä Corruption Perception Index, ja sieltä jos katsoo maat, missä on eniten korruptiota, niin niissä menee kaikkein heikoita ja niissä yleensä näitä konfliktejakin on. Eli kysyisinkin ulkoministeri Soinilta, että onkohan ulkoministeriöllä minkäännäköisiä suunnitelmia vahvistaa korruption torjuntaohjelmia, koska niin kauan kuin rahat menee väärään taskuun, niin koulutus kärsii, terveydenhoito kärsii, kaikki kärsii ja se on nähty niin monessa kohtaa, että se kun saadaan juurittua, niin kaikissa maissa alkaa mennä aika paljon paremmin. Kiitoksia. Edustaja Elo. Puhemies, Euroopan yhteiskunnan kehitys perustuu juutalaiskristillisiin arvoille ja väitän, että myös länsimainen ihmisoikeuskäsitys perustuu siihen lähtökohtaan, mikä kristinuskossa on ollut ihmisen jakamattomasta ihmisarvosta. Tiedetään kuitenkin, että tällä hetkellä kristityt ovat yksiä vainotuimpia uskonnollisia ryhmiä, joko vähemmistöjä tai jossain maissa enemmistöjä. Open Doors-järjestön mukaan seuratuista 150 maasta 73 kristityt kokivat äärimmäistä vainoa. Tämä tarkoittaa erilaisia lainsäädännöllisiä rajoituksia, syrjintää, erilaista vihamielisyyttä, kirkkojen polttamista, surmaamista. Pahimpina maina esimerkiksi Afganistan, Somalia, Jemen, Eritrea, Sudan. Näistä kahdessa maassa esimerkiksi yhtään julkista kirkkoa ei ole tällä hetkellä toiminnassa. Suomi ottaa YK:n pakolaiskiintiön kautta pakolaisia. Me voisimme myös painottaa erityisesti haavoittuvia ryhmiä, kuten vaikkapa kristittyjä. Voisiko tässä, arvoisa ulkoministeri Soini, siniset ja vihreät löytää toisena, kun Emma Kari täällä puhuu erityisesti haavoittuvien ryhmien huomiosta, niin autetaan erityisesti näitä kristittyjä. Edustaja Wallin. Talman, de nordiska länderna, kanske speciellt Finland, Sverige, Norge, Danmark har en mycket lång tradition av framgångsrikt internationellt arbete när det gäller fredsbevarande verksamhet, krishantering, medling och så vidare. Vi har gjort insatser skilt för sig och tillsammans som ger en klart större tyngd än våra länders vikt skulle medge. Tilanteessa, jossa jääkylmät tuulet puhaltavat maailmalla, jossa USA kyseenalaistaa sopimuspohjaisen maailmanjärjestyksen ainakin osittain, myöskin eurooppalaista yhteistyötä eristäytyy, ja tilanteessa, jossa myöskin EU:n sisällä esiintyy säröjä ja kyseenalaistetaan perustavaa laatua olevia oikeusvaltioperiaatteita. Tämä pohjoismainen perhe tuntuu yhtäkkiä entistäkin turvallisemmalta ja mukavammalta. Tämä kontrasti ulkomaailmaan on entistäkin kirkkaampi. Pohjoismaisella yhteistyöllä on vielä erittäin paljon potentiaalia, käyttämätöntä potentiaalia. Mitä voisimme vielä tehdä erikseen ja yhdessä YK:n puitteissa ja YK:n ulkopuolella tämän maailmanjärjestyksen, sanotaan, pelastamiseksi ja puolustamiseksi? Edustaja Tanus. Puhemies, maailma ilman orpoja on monien unelma. Se on myös Ukrainasta lähtöisin olevan järjestön nimi, josta vajaa 3 vuotta sitten kävi noin 20 nuoren joukko Suomessakin polkupyöräretkellä ajamassa
promoamassa, nostamassa adoption mahdollisuutta esiin. Nyt nuo nuoret kaivavat siellä juoksuhautoja lähellä Mariupolin kaupungissa lähellä rajaa ja kuuntelevat sodan ääniä. Syyriassa syyrialainen lääkärikollega tekee ympärivuorokautista työtä ja lähettää viestiä, että kuinka hän ei koskaan olisi voinut kuvitella muutama vuosi taaksepäin, että Syyria on siinä tilanteessa niin kuin on tällä hetkellä. Ja mä kysyisinkin konkreettisesti vielä ulkoministeriltä, että mitä Suomi tekee lasten ja nuorten hyvinvoinnin eteen näissä maissa sillä tavalla, että he selviäisivät mahdollisimman hyvin tästä konfliktin läpi ja niin, ettei niitä katkeruuden, kitkeryyden juuria jäisi kasvamaan heihin. Ja ajatellen myös heidän elämäänsä, koulutusta ja terveyttä, niin mitä Suomi tällä hetkellä tekee näissä maissa? Sitten edustaja Jalonen, sen jälkeen valiokunnan puheenjohtaja Vanhanen ja sitten ministerin vastaus. Edustaja Jalonen. Arvoisa puhemies, palaisin vielä tuohon asevientiin. Se on juuri niin kuin kaikki tietää, niin se on todella hankala kysymys, mutta kun tiedetään, että asevienti sotiviin maihin ei lopu siitä, että viekö, tai ei ole riippuvainen siitä, että viekö Suomi sinne vai ei, niin ja samaan aikaan tiedetään, että EU-linjaukset on hieman erilaiset kuin Suomella, niin olisiko yleiskansallisesti parempi, että Suomi noudattaisi EU-linjauksia asevientipolitiikassa ja pyrkisi vaikuttamaan niissä samoissa linjauksissa niiden linjauksien muuttumista lähemmäs suomalaista linjaa. Ja toinen asia lähinnä tuosta valiokunnan viestintäpuolesta. Me tiedetään, että valeuutisia liikkuu todella paljon ja ne liikuttaa ihan jopa EU-tasolla. Twitterissä liikkuu virheellistä ohjaavaa tietoa. Kansakunnat äänestää mielenkiintoisten virheellisten uutisten ohjauksessa. Niin miten näihin valeuutisiin päästään isommassa mittakaavassa kiinni? Sitten edustaja Vanhanen. Puhemies, jotta auttajat pystyvät auttamaan, niin auttajienkin pitää huolehtia omista asioistaan. Ja tämä kehitysapuleikkausten kritiikki, sitä pitää peilata tietysti tätä vasten. Tämä on vaikea kysymys. Toivottavasti ensi vaalikaudella on resursseja nyt lisätä apua, mutta pitää myös minusta tunnustaa se, että täytyy tehdä jotain toisin kuin aikaisemmin. Tuo edustaja Kanerva esitys siitä, että ottaisimme yhden kohdemaan, joka olisi meille sopivan kokoinen, jonka koulutusjärjestelmää me autettaisiin kehittämään. Se on hyvä idea. Yhtä lailla kysyn ministeri Soinilta, että jos lisäresursseja olisi saatavissa, ja teidän kokemuksella nyt sanottuna, niin kun Afrikka tarvitsee perinteisen kehitysavun kohteita, tarvitsee bisneksen edistämistä, tarvitsee ilmastotoimia, tarvitsee kriisihallintajoukkoja ja kaikkea muuta, meillä tätä katsotaan niin kuin meidän hallintorakenteen siilojen mukaan. Mä luulen, että siellä päässä ehkä katsantotapa on toinen. Ja ainakin itse puoltaisin sitä, että jos lisäraha osoitetaan, niin pantaisiin se otsikolla Afrikka-raha, jonka kulloisesta käytöstä hallitus voisi päättää, aivan niin kuin edustaja Ruoho totesi aikaisemmin, että jokainen tilanne, muuttuva tilanne, vaatii siinä tilanteessa oikeaa toimintaa. Sitten ministeri Soini vastaus. 5 minuuttia, olkaa hyvä. Arvoisa rouva puhemies, tämä on todella ollut ilo kuunnella näitä puheenvuoroja, aktiivista debattia ja ratkaisuesityksiä. Tällaista pitäisi olla paljon enemmän meillä tässä eduskunnassa, rakentavassa hengessä. Aloitan tästä edustaja Kanervan mielestäni hyvästä aloitteesta, että en tiedä, mitenkä se käytännössä on mahdollista toteuttaa, mutta tämä on just semmoinen idea, että pistetään yksi maa kuntoon. Tietysti opetusministeriö ja kehitysyhteistyöministerit ja muut on tässä olennaisia, mutta kun tämä Afrikka on tärkeä, ja tämä oli mun pääpuheenaihe viimeksi suurlähettiläspäivillä elokuussa, ja tämä tulee olemaan tärkeä. Jos me ajatellaan Afrikan muuttoliikettä, niin 4/5 tapahtuu Afrikan valtioiden sisällä ja 1/5 vaan ulos. Ja tämä on täysin riippuvainen myös siitä, mihin edustaja Urpilainen viittasi, että 18 miljoonaa työpaikkaa täytyy vuodessa löytyä. Ja jos ei löydy, niin liike niin kuin tulee jatkumaan. Ja mulla oli tuolla Davosin kokouksessa mielenkiintoinen aamu. Siellä oli yksi Afrikka-aamu, ja se oli Ugandan presidentti,
ja pitkäaikainen valtiomies. Hän sanoi, että kun hän meni kouluun kauppatieteitä opiskelemaan vuonna 1952, niin hän oppi semmoisen asian, että demand, eli kysyntä, tarkoittaa sitä, että mikä syntyy sanasta desire ja ability to buy. Ja erittäin viisaasti hän kertoi, että mitkä on semmoiset peruselementit. Ja jos ei talous ole kunnossa ja haaveet ja niin kuin tämmöiset kulutusaikeet on tulossa, niin ei synny kysyntää. Samoin täällä minusta edustaja Raatikainen otti erittäin hyvin esiin tämän korruption vastaisen työn. Hyvä hallinto. Jos ei ole hyvää hallintoa, toimivia rakenteita, lakiin perustuvaa oikeuslaitosta, turvaa ihmisille väkivallalta ja muulta, niin ei synny mitään. Vaikka minkä verran rahaa kaatasit siitä tratista ja suppilosta läpi, niin ei tapahdu mitään. Ja nämä on sellaisia asioita, joissa koulutuksen, yhteistyön, tällaisen kaiken kautta. Täällä on ollut monia hyviä puheenvuoroja edustajilta Paloniemi, Torsti, monia muita. Edustaja Elo puhui jo aikaisemmin arktisista ja ympäristöasioista ja myöskin edustaja Haavisto. Tällä on aivan vallankumouksellinen merkitys. Sen takia Suomi on tehnyt hartiavoimin työtä arktisen neuvoston puheenjohtajana, jotta mustaa hiiltä, monia muita tällaisia epäterveitä, kielteisiä ilmiöitä voidaan juuria. Ensimmäinen näiden asioiden kärsiä on joku saarivaltio, joka uhkaa hukkua valtamereen ja joku muun elämän edellytykset niin kuin menevät pois. Samoin kaikkien vähemmistöjen vaino, on sitten kristittyä tai jesideitä, se pitää ottaa vakavasti. Pommi-iskut viimeksi Filippiineillä, iskut koptikirkkoihin, kyllä ne pitää tuomita ja pitää uskaltaa sanoa aivan selvään asiaan. Pohjoismaiden rooli, mitä muun muassa edustaja Wallin on täällä tuonut esiin, aivan ratkaisevan tärkeä. Kyllä me Pohjoismaissa melko fiksua porukkaa ollaan, kun täällä maailman katolle on tällaiset järjestelmät pystytty tekemään. Kyllä siitä pitää voida iloita ja viedä yhdessä eteenpäin. Suomi kannatti Ruotsin jäsenyyttä YK:n turvaneuvostossa. Ruotsi toimi siellä hyvin. Nyt me kaikki kannatamme Norjaa ja silloin kun Suomi on ehdokkaana, Pohjoismaat kannattavat Suomea. Se on tärkeä linkki niin kuin maailmanlaajuisesti. Ja kaikessa tässä, lasten asemassa, muussa, kokonaisvaltainen lähestymistapa on tärkeä. Ja se täytyy muistaa. On myös kyllä suhtaudun myönteisesti valiokunnan puheenjohtaja edustaja Kanerva esille tuomi edustaja Kääriäisenkin myös, että miten näitä EU-battlegrouppeja voidaan käyttää. Ne vie valtavat resurssit ja raha siihen menee, niin voisiko niistä olla jotain hyötyä käytännön toiminnassa. Sitten edustaja Heinonen puhui rauhanturvaamisesta ja myös rauhanturvaajista. Kyllä se pysäyttävä hetki on, olen Afganistanissa 2 kertaa käynyt siellä suomalaisten kaatuneiden sotilaiden muistomerkillä, niin ei siinä kuivaa silmää ole. Se on kansainvälistä vastuunkantoa ja niistä pojista ja tytöistä pitää huolta, jotka itsensä tälle altistavat jo etukäteen. Sitten vielä olisi paljon muutakin sanottavaa, kello käy. Otan vielä tämän kysymyksen näistä kansalaisjärjestöistä, hyväntekeväisyysjärjestöistä, myös lähetysjärjestöistä. Ne tekee äärimmäisen tärkeää työtä henkensä kaupalla. Meillä on paljon sellaisia, tänä aamuna kuulin kirurgista, joka käy Keniassa 2 viikkoa vuodessa leikkaamassa epämuodostumia ihan talkoilla. Ja tämän tyyppistä tekemistä ja rohkaisua meillä pitää olla. Ja kyllä se myöskin niin on, että ihmisten vapaaehtoinen apu on tärkeä ja sen herättäminen, mutta myöskin, että se raha menee perille. Ja tässä vielä viittaan siihen korruption vastaisuuteen, hyvään hallintoon, koska mikään ei ihmisiä ärsytä niin paljon, että kovalla työllä ansaittu raha menee veivareiden ja huijareiden taskuun, kun sen pitäisi mennä apua ja hätää kärsivien taskuun. Keskustelu on päättynyt. Asia on loppuun käsitelty. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Käsittelyn pohjana on sosiaali- ja terveysvaliokunnan mietintö 30/2018 valtiopäiviltä. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Keskustelu.
Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esitykseen 267 2018 valtiopäiviltä sisältyvän lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään ulkoasiainvaliokuntaan. Keskustelu alkaa ja puheenjohtaja Guzenina, esittelypuheenvuoro, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, todella mukavaa nähdä, että ulkoministerimme on täällä ministeriaitiossa kuuntelemassa tätä keskustelua. Toivottavasti ehditte jäämään vähän pidemmäksikin aikaa riippuen siitä. Hyvä. En usko, että kovin kauan täällä tullaan yöhön asti olemaan. Mutta se on hyvä, että tässä käytiin juuri tämä ajankohtaiskeskustelu Suomen ja turvallisuuspolitiikan, ulko- ja turvallisuuspolitiikan työkaluista kansainvälisiin konflikteihin ja humanitaarisiin kriiseihin vastaamiseksi. Tästä on hyvä jatkaa toisella Suomelle ja koko Euroopalle ajankohtaisella aiheella, nimittäin Euroopan neuvoston toimintakertomuksella. Tämä meidän lähetekeskustelu osui varsin hyvään ajankohtaan monestakin syystä. Marraskuusta 2018 lähtien Suomi on toiminut Euroopan neuvoston ministerikomitean puheenjohtajana. Ansiokkaasti meidän ulkoministerimme on ollut siellä puhetta johtamassa. Ulkoministeri Timo Soini kävi myöskin viime viikolla Euroopan neuvoston yleiskokouksen kokouksessa kertomassa Suomen puheenjohtajuusohjelman etenemisestä ja vastaili myöskin 46 jäsenmaan parlamentaarikoiden kysymyksiin. Lisäksi hyvin arvovaltainen toinen vieras kävi viime viikon yleiskokouksessa, nimittäin tasavallan presidentti Sauli Niinistö. Hän piti myöskin merkittävän puheen ja vastasi parlamentaarikoiden kysymyksiin. Ja puheessaan presidentti korosti Euroopan neuvoston puolustamien arvojen merkitystä. Hän totesi muun muassa, että ihmisoikeudet, demokratia ja oikeusvaltio, Euroopan neuvoston perusarvot, voivat kukoistaa vain rauhan aikana. Siksi rauhan säilyttämisen tulee olla meille kaikille aina ja tulevaisuuteen etusijalla. Hän kehotti myös pohtimaan järjestön visioita ja painopistealueita. Ja niin ikään meidän ulkoministerimme, hän nosti esille näitä meidän puheenjohtajuusohjelman 3 painopistealuetta. Ne ovat eurooppalaisen ihmisoikeus- ja oikeusvaltiojärjestelmän vahvistaminen, tasa-arvo ja naisten oikeuksien tukeminen, avoimuus ja osallisuus sekä nuorten radikalisoitumisen ehkäisy. Ja toukokuussa sitten Suomi järjestää Euroopan neuvoston ulkoministerikokouksen, jossa samalla juhlistetaan järjestön 70-vuotista toimintaa demokratian, oikeusvaltioperiaatteen ja ihmisoikeuksien puolustajana. Mutta täytyy sanoa, että tämä meidän puheenjohtajuuskausi osuu hyvin haasteelliseen aikaan. Euroopan neuvoston pääsihteerin valinta on sellainen, joka nyt kuumentaa siellä niin yleiskokouksen kuin ministerineuvoston puolella tunteita. Kesäkuussa on määrä valita järjestölle uusi pääsihteeri. Ja tällä hetkellä ollaan hyvinkin huolissaan Euroopan neuvoston tilasta noin yleisesti. 47 jäsenmaata, joista yksi tällä hetkellä ei osallistu parlamentaarikoiden kokoukseen, eli tähän Euroopan neuvoston yleiskokoukseen. Euroopan neuvoston perustehtävä on tietysti ihmisoikeuksien, moniarvoisen demokratian ja oikeusvaltioperiaatteen turvaaminen ja kehittäminen. Ja tällä hetkellä nämä arvot eivät enää ole itsestään selviä. Nykyinen kansainvälinen tilanne on johtanut tämmöiseen kriisiajatteluun ja yhä useammin puhutaan jopa demokratian kriisistä. Tällainen vaalivaikuttaminen, jota tässä äskeisessäkin keskustelussa nostettiin esille, trollit, hybridiuhat, valeuutiset, ne kaikki murentavat ihmisoikeuksien valvontaa, demokratian perusperiaatteita. Ja populismia jyrkintyneet asenteet, ne näkyvät monilla politiikan aloilla. Varsinkin kun mennään tiettyihin maihin, niin siellä kyllä esimerkiksi lehdistön vapaus on joutunut hyvin kyseenalaiseen tilanteeseen, ihmisoikeudet ylipäänsä ja demokratian toteutuminen hyvin huteralla pohjalla. Eli nyt on hyvin tärkeää, että instituutiot, jotka ovat puolustaneet
näitä tärkeitä arvoja, joista Euroopan neuvosto on varmasti yksi tärkeimmistä, niin säilyvät vahvoina ja uskottavina. Euroopan neuvosto kamppailee sisäisen, poliittisen, taloudellisen ja institutionaalisen kriisin kanssa. Tämä ei ole liioittelua, vaan näin on jo pidemmän aikaa ymmärretty tapahtuvan. Tämä Venäjän tilanne, kun tällä hetkellä 47 jäsenmaata osallistuvat hallitusten väliseen toimintaan, jota siis tällä hetkellä johtaa Suomi, mutta viime vuosien aikana ainoastaan 46 jäsenmaata on osallistunut parlamentaariseen toimintaan, ja tässä taustalla on siis Venäjän Krimin miehitys ja Ukrainan kriisi, ja parlamentaarisen yleiskokouksen päätös rajoittaa Venäjän parlamenttivaltuuskunnan toimintaa huhtikuussa 2014 johti monien vaiheiden jälkeen siihen, että Venäjä ei ole 4 vuoteen toimittanut parlamentaarisen valtuuskuntansa valtakirjoja, ja koska Venäjä ei nytkään tammikuussa toimittanut valtakirjoja vuodelle 2019, maa ei voi osallistua parlamentaariseen yleiskokouksen toimintaan koko tänä vuonna. Venäjä on lisäksi kohta 2 vuoden ajan laiminlyönyt jäsenmaksuvelvoitteensa, tämä on vakava asia tietysti, ja on jättänyt maksamatta 2/3 vuoden 2017 ja koko 2018 jäsenmaksusta, ja tästä nyt on kertynyt velkaa Venäjälle tällä hetkellä noin 60 miljoonaa euroa korkoineen, joka tarkoittaa sitä, että järjestön rahoitus on huteralla pohjalla. Vertaukseksi Suomen vuotuinen maksuosuus Euroopan neuvostolle on 3,5 miljoonaa euroa. Yleiskokous on edellyttänyt, että ministerikomitea vaatii Venäjää kunnioittamaan jäsenyysvelvoitteitaan mukaan lukien jäsenmaksun osalta ja kehottanut ministerikomitea uudistamaan rahoitussääntöjä turvatakseen järjestön toiminnan, sillä Euroopan neuvosto on todellakin arvoihin ja sääntöihin perustuva järjestö ja näihin sääntöihin pitäisi kaikkien jäsenmaiden sitoutua. Yhteistyötä tehdään siis yhteisten arvojen periaatteiden pohjalta. Suomen puheenjohtajuuskausi päättyy toukokuussa 2019 ja nyt jo voi ennakoida, että niitä ongelmia, joissa Euroopan neuvosto tällä hetkellä painii, niin varmasti jää seuraavallekin puheenjohtajamaalle vielä selvitettävää. Meidän jälkeemme seuraa puheenjohtajana Ranska. Tällä hetkellä kuitenkin odotukset ovat hyvin korkeat Suomen suuntaan. Tämä vaatii tietysti diplomaattisia taitoja, vuoropuhelua, tilannetajua ja rakentavaa lähestymistapaa. Ja tietysti on myös syytä tiedostaa kriisin laajemmat ulottuvuudet. Ja tässä täytyy sanoa, että olen seurannut meidän ulkoministerin ja tasavallan presidentin toimintaa ja tiedän, että ministeri ja valtionpäätasolla, niin tämä asia on kyllä hyvässä hoidossa. Ja tietysti Euroopan neuvoston parlamentaarinen yleiskokous seuraa voimassa olevien normien noudattamista ja on myös aloitteellinen uusien oikeusnormien luomisessa. Että tältä pohjalta nyt tämä vuosi Euroopan neuvostossa lähtee käyntiin. Haasteita siis on aivan valtavasti. Suomella on puheenjohtajuus, Euroopan eri maiden demokratiataso ei enää ole sillä tasolla kuin ehkä järjestön niin kuin kokonaisuudessaan ymmärtäisi tai kokonaisuudessaan, mitä me edellytämme, ja tämä kyllä asettaa haasteita tälle koko yhteistyölle Euroopan neuvoston puitteissa ja nämä muut ongelmat, jotka tässä nyt nostin esille. Kiitos. Edustaja Pelkonen. Arvoisa rouva puhemies, Euroopan neuvoston Suomen valtuuskunnan puheenjohtaja äsken antoi meille kattavan katsauksen kuluneeseen vuoteen, joten nostan itse tuosta viime vuoden kertomuksesta erään asian esiin vähän tarkemmin. Nimittäin sananvapauteen ja mediaan liittyvät asiat puhuttivat jälleen viime vuonna Euroopan neuvoston kokousten yhteydessä runsaasti. Kuten kertomus vuodelta 2018 mainitsee, sananvapauteen liittyy oikeuksia ja vastuita. Ne eivät koske pelkästään media-alan yrityksiä, vaan meitä kaikkia. Ei suinkaan ole samantekevää, millaista informaatiota jaamme ja minkälaisia arvoja sitä kautta levitämme. Ajan henki on se, että kansalaisten luottamus meihin poliittisiin päättäjiin ja johtajiin, virkamiehiin ja asiantuntijoihin on ikävä kyllä koko ajan vähenemässä. Yksi syy siihen lienee se, että ihmiset kokevat, etteivät he tule kuulluksi, ja se synnyttää tyytymättömyyttä.
Meidän poliitikkojen onkin siis ennen kaikkea opeteltava parempaa retoriikkaa ja puhumaan ihmisille ihmisten kielellä. Poliittinen työ kun on loppujen lopuksi asiakaspalvelija ammatti ja arvostava vuoropuhelu, jos mikä on propagandan ja disinformaation tuho. Kuten äsken sanoin, Euroopan neuvoston kokousten yhteydessä paljon puhumme mediasta, myös medialukutaidosta, ja Suomihan pärjää hyvin kansainvälisissä medialukutaitotutkimuksissa, josta voimme kiittää korkealaatuista peruskouluamme, jossa opettajat ovat korkeasti koulutettuja, pysyttelevät opetuksessa poliittisesti neutraaleina, ja tästä saa usein kokousten yhteydessä myös kiitosta ja myös kysymyksiä, että kuinka se Suomessa on mahdollista. Nuorisomme on fiksuja ja tunnistaa edellisiä sukupolvia paremmin disinformaation, koska he ovat syntyneet ja kasvaneet digitaaliseen lukutaitoon. Tiedonsiirto ja sosiaalinen media kehittyvät kuitenkin kiihtyvällä vauhdilla, ja on tärkeää, että panostamme lastemme koulutukseen. Ja on tärkeää opettaa heille myös kriittistä tarkastelua erilaiseen mediaan ja erilaisiin mediateksteihin ja ennen kaikkea myös omilla aivoilla ajattelemista. Jotta kasvupohjaa disinformaation jakamiselle ei syntyisi, on yhtä tärkeää opettaa nuorillemme myös diplomatiaa, dialogia, kunnioittavaa argumentointia ja kuuntelevaa läsnäolon taitoa. Mutta kiitos vielä delegaatiomme valtuuskunnan puheenjohtajalle hyvästä työstä ja tästä hyvästä kattauksesta. Viime vuosi oli Euroopan neuvostossa mielenkiintoinen, ja sitä varmasti myös tämä kuluva vuosi. Edustaja Haavisto. Arvoisa puhemies, kiitos edustaja Guzeninalle kattavasta selvityksestä ja raportista, mitä Euroopan neuvoston parlamentaarisella puolella on tapahtunut. Olisin kiinnittänyt huomiota yhteen erityiseen kysymykseen. Euroopan neuvoston parlamentaarinen yleiskokoushan hallinnoi myöskin Euroopan ihmisoikeustuomioistuinta. Ja kun puhutaan Venäjä-kysymyksestä kokonaisuudessa, niin on ehkä hyvä muistaa, että monet Venäjän kansalaiset ovat voineet käyttää Euroopan ihmisoikeustuomioistuinta viimeisenä asteena hakeakseen oikeutta. Ja kun katsoo näitä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen päätöksiä, siellä on Anna Politkovskajan omaiset saaneet korvauksia, siellä on Pasi Rajot -bändin kohtelu tuomittu, se on ollut liian väkivaltaista hallinnon puolelta, siellä on tuomittu Navalnin pidätykset poliittisena pidätyksenä oppositiojohtajan Navalnin osalta. Nämä ovat tavattoman tärkeitä päätöksiä eurooppalaisia ihmisoikeuksia ja kansalaisvapauksia ajatellen. Ja olen itse ollut huolissani tämän keskustelun kokonaisuudessa siitä, että jos Venäjän kansalaisilta viedään tämä valitustie pois, jos olisi niin, että Venäjä olisi myös tämän ihmisoikeustuomioistuimen ulkopuolella, niin eivät ihmisoikeudet ainakaan paranisi tai ihmisoikeuksien käsittely Venäjällä näissä kriittisissä kysymyksissä. Tämän takia kannattaa minusta miettiä, miten Venäjä pidettäisiin mukana myös tässä ihmisoikeuspuolessa näistä vaikeista olosuhteista huolimatta. Edustaja Urpilainen. Arvoisa puheenjohtaja, arvoisa puhemies, yhdyn valtuuskunnan puheenjohtajan kiitoksiin, eli tuo kattaus, jonka edustaja Guzenina äsken teki Euroopan neuvoston viime vuoden toiminnasta nimenomaan tämän parlamentaarisen yleiskokouksen puitteissa, oli erittäin ansiokas. Täytyy sanoa, että Euroopan neuvosto on tällä hetkellä poliittisessa ja taloudellisessa kriisissä. Minusta on hieno asia, että Suomi on omalla ministerikomitean puheenjohtajuudella ottaa nyt aktiivisen roolin, ja ulkoministeri Soini piti erinomaisen puheenvuoron viime viikolla parlamentaarisessa yleiskokouksessa, vastasi myöskin hyvin kysymyksiin, joita Suomelle esitettiin, ja pyrkii nyt omalta osaltaan ratkaisemaan sen kiistan, joka kiteytyy nimenomaan kysymykseen Venäjän jäsenyydestä. Kuten edustaja Guzenina kuvasi, Venäjä on jättänyt jäsenmaksut maksamatta ja jättänyt myöskin valtakirjat jättämättä, ja tätä kautta nyt sitten ollaan tilanteessa, jossa on aito uhka siihen, että Venäjä olisi jättämässä koko Euroopan neuvoston. Tässä edellisessä keskustelussa liittyen tähän kansainväliseen tilanteeseen aika moni kollega korosti monenkeskeisen yhteistyön tärkeyttä ja merkitystä, erityisesti pienelle maalle niin kuin Suomelle. Näen Euroopan neuvoston yhtenä tärkeänä osana monenkeskeistä sääntöperustaista yhteistyötä. Ja niin kuin täällä edellä edustaja Haavisto kuvasi, muun muassa ihmisoikeustuomioistuimen toiminta osana tätä Euroopan neuvoston ikään kuin perhettä ja kokonaisuutta on tietenkin poikkeuksellisen tärkeä, ajatellen vaikka niitäkin maita niin kuin Venäjä. Ja tältä osin kannustan ulkoministeriä vielä käyttämään sen jäljellä olevan ajan, joka meillä tätä puheenjohtajuutta nyt on jäljellä,
etsimään kuumeisesti sellaista kompromissia, joka voisi mahdollistaa Venäjän jäsenmaksujen maksamisen ja sitä kautta tämän velan hoitamisen ja sitä toisaalta sitten myöskin heidän palaamisen ennen kaikkea tämän parlamentaarisen yleiskokouksen täysivaltaiseksi jäseneksi. Tiedän, että erilaisia malleja ja ratkaisuja ulkoministeriössä on mietitty, mutta kannustan vielä aktiiviseen toimintaan, jotta tämä kiista voitaisiin ratkaista. Edustaja Guzenina. Arvoisa puhemies, kiitän näistä kiitoksista, jotka liittyvät tähän esittelypuheenvuoron ja jaan ne huolet, joita täältä salista on esitetty Euroopan neuvoston tilaa kohden. Minun mielestä on merkityksellistä, että siellä Euroopan neuvoston käytävillä, kun käy eri maiden parlamentaarikoiden kanssa keskustelua, niin Suomeen luotetaan. Ja Suomella on maine luotettavana kumppanina ja ratkaisuhakuisena dialogin ylläpitäjänä. Ja tämä itsessään on jo sellainen elementti, joka on jo tällä hetkellä tuonut sitä dialogia Euroopan neuvostossa ihan virallisissakin instansseissa lähemmäksi. Ja tässä kyllä ovat meidän ulkoministeri ja tasavallan presidentti olleet omalta osaltaan osallisina, ja haluan esittää heille aivan erityisen kiitoksen tässä hyvin hankalassa Euroopan neuvoston tilanteessa, jossa meillä on puheenjohtajuus ja järjestössä on niin monta erilaista problemaattista solmua, jotka pitää pystyä ratkaisemaan. Edustaja Haavisto nosti esille Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ja sen roolin venäläisten tavallisten ihmisten oikeusturvaajana. Ja tämä on valtavan tärkeä näkökulma, joka usein unohtuu myöskin Euroopan neuvoston sisällä käydyssä keskustelussa, kun siellä pohditaan, että millä tavalla saadaan ikään kuin sanktioiden ja muiden kautta ratkaistua tätä Ukrainan kriisiä. Tosiasia on, että Ukrainan kriisi on ja sille pitää löytyä ratkaisu. Tilanne on tällä hetkellä kansainvälisen oikeuden näkökulmasta laiton, mutta samaan aikaan meillä on siellä ne tavalliset venäläiset ihmiset, ja mikäli Venäjä lähtee pois Euroopan neuvostosta, tämä heidän viimeinen valitusinstanssinsa, joka on siis Euroopan ihmisoikeustuomioistuin, se heiltä viedään, ja aivan oikein edustaja Haavisto kuvaili sen, kuinka hyvin se on myöskin muokannut venäläistä oikeuslaitosta parempaan eurooppalaisempaan suuntaan. Moni venäläinen itse sanoo, että sinä aikana, kun heidän maansa on ollut jäsenmaana Euroopan neuvostossa, niin heidän demokratiatasonsa on kuitenkin vähän parantunut. Heidän oikeuskäytäntönsä on kuitenkin vähän parantunut. Tuomareiden korruptio on vähentynyt huikeasti, ja nämä ovat sellaisia tärkeitä asioita, jonka vuoksi Euroopan neuvosto itse asiassa aikoinaan perustettiin, että me olisimme samaa perhettä, jakaisimme saman arvopohjan, ja tämän vuoksi on parempi pitää tässä piirissä ne maat, jotka tälläkin hetkellä ehkä menevät sieltä, missä rima on alita, jopa alittavat sen, mutta meidän on tärkeää, että me pidämme sen dialogin, että me käymme parlamentaarikoiden kesken ja ministeritason tasolla näitä keskusteluja, ja hivuttamalla. Me emme saa lannistua, koska demokratia, oikeusvaltioperiaate, lehdistön vapaus, nämä ovat kaikki sellaisia arvoja, joista pitää kiinni, koska kun Euroopan neuvosto aikoinaan perustettiin, se perustettiin juuri näitä vaalimaan. Me olimme silloin Euroopassa nähneet karmeuksia sotien muodossa, ja siihen aikaan emme koskaan enää halua palata. Haluaako ministeri vastata? Ministeri Soini, olkaa hyvä, 5 minuuttia. Niin, arvoisa rouva puhemies, hyvin lyhyesti. Tässä keskustelussa tuotiin esille mun mielestä erinomaisen hyvin ne asiat, jotka ovat kipupisteenä tänään. Suomi on ratkaisuhakuinen maa, me olemme aktiivisia, me saimme ministerineuvoston ja parlamentaarisen yleiskokouksen ryhmät keskustelemaan keskenämme byroon joka ryhmästä, ja nyt me yritämme luoda prosessia, jolla me voisimme saada ratkaisuja näihin asioihin. On tietenkin täysin sietämätöntä, että joku maa ei maksa jäsenmaksujaan. Sitä ei voi hyväksyä, mutta on myöskin niin, että meidän täytyy katsoa kaikki kortit, jotta me emme joutuisi tilanteeseen, jossa yksi merkittävä jäsenmaa päättäisi jättää Euroopan neuvoston. Otan yhden käytännön esimerkin tästä ihmisoikeustilanteesta Venäjällä. Euroopan tuomioistuimen, ihmisoikeustuomioistuimen avulla
on pitkälti uudistettu Venäjän vankeiden hoitolaitos, joka oli stalinistisen ajan tuote. Hyvin monella venäläisellä on omakohtaisia sukunsa kautta tulevia kokemuksia tästä. Ja tässä on yksi sellainen käytännön esimerkki, jolla voidaan kansalaisjärjestöjen tuella, kansalaisyhteiskunnan tuella luoda sellaisia rakenteita, jotka lievittävät sortoa, edistävät ihmisoikeuksia, tuottavat hyvää. Ehkä tämä on just sellaista toimintaa, mihinkä meidän kannattaa myös jatkossa panostaa. Vastaanotto siellä todella oli hyvä ja teemme parhaamme, että meillä olisi toukokuussa, kun täällä kokoonnutaan, niin enemmän ratkaisuja kuin ongelmia. Mutta sen verran realisti olen, että ongelmiakin silloin toukokuussa vielä on. Keskustelu on päättynyt. Asia lähetetään ulkoasiainvaliokuntaan. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 7. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että mietintö pannaan pöydälle 31. tammikuuta 2019 pidettävään täysistuntoon. Hyväksyttäneen. Mietintö pannaan pöydälle 31. tammikuuta 2019 pidettävään täysistuntoon. Samoin päiväjärjestyksen 8. asian kohdalta. Eduskunnan seuraava täysistunto on torstaina 31. päivä tammikuuta 2019 kello 16. Tämä täysistunto on päättynyt kello 15.40.